No niin, hyvää päivää ja tervetuloa taas luennolle. Tässä rauhallisesti aloittelen, jos sieltä etäläisiä vielä enempiä tulee, koska oli selvästi enemmän ilmoittautuneita kuin nyt tuolla Teamsin päässä on paikalla. Ja tosiaan, jos kysymyksiä tulee, niin toivon että esitetään niitä tässä luennon aikana. Ellei ne ole sitten sellaisia, mitä haluaa lopussa nostaa esille, niin silloin sitten niitä voidaan lopussa käsitellä, mutta ihan luennon aikana myös sieltä etäpäästä voi kysymyksiä heittää. Mutta Legio Tertia Gallica, eli 3. gallialainen legioona, oli luennon aiheena, tai siis tarkalleen ottaen suurin piirtein, että 250 vuotta Rooman historiaa tämän legionan näkökulmasta. Ja tuttuun tapaan aloitan taas sitten vähän mutkan takaa, koska en ole näissä omissa luennoissani Rooman asevoimia missään vaiheessa ja niihin liittyviä seikkoja käsitellyt. Jonkun verran niin kuin epäsuorasti kyllä silloin toissa vuonna oli tämä luento tästä Rooman tuhosta, niin siinä tuli niitä käytyä ja niin edelleen, mutta vähän avaan sitten tätä aikakautta niin myöskin, että minkälainen se Rooman armeija oli, jotta se konteksti, missä tämä 3. gallialainen sitten niin kuin toimi, niin käy sitten ilmi. Mutta tuossa on roomalaisen historioitsijan Takituksen toteamus tästä 3. gallialaisesta. Markus Antoniuksen johtamana he löivät parthialaiset, Korbulon komentamana armeenialaiset ja viime aikoina ovat tuottaneet epämukavuutta sarmatialaisille. Kunniansa päivinä siinä ensimmäisellä vuosisadalla ajanlaskun alun jälkeen tämä 3. gallialainen oli yksi näistä Rooman pelätyimmistä ja tunnetuimmista legioonista, mutta siinä vaiheessa, kun se 50- ja 60-luvuilla ajanlaskun alun jälkeen nämä maan merkittävimmät saavutuksensa sai, niin se oli itse asiassa sotilasyksikkönä jo noin 100 vuotta vanha. Tämä 3. gallialaisen osalta, niin mikä pätee myöskin muutamaan muuhun roomalaiseen legioonaan, niin lähdeaineisto on itse asiassa verrattain paljon. Nämä Rooman legioonathan sillä historiallisen tutkimuksen näkökulmasta mielenkiintoisia, että siellä osalta tämä historia tunnetaan verrattain hyvin. Siellä on paljon aineistoa pitkältä aikaväliltä, varsinkin se myöhäistasavalta, niin Julius Caesarin ajasta suurin piirtein alkaen sitten sinne Pax Romanan loppuun, 2. vuosisadan lopulle, niin osasta näistä on tosi paljon aineistoa. Eli kun nämä oli tunnettuja sotilasyksiköitä ja käytännössä sitten maineajan kanssa hyvässä ja pahassa kasvo, niin niistä kirjoitettiin ja niitä mainittiin eriksensä. Ja tämä, että roomalaisilla oli tämmöisiä niin kuin pysyviä sotilasosastoja, niin tämmöisen sotahistorian tutkimuksen näkökulmastahan se on niin kuin hyvin mielenkiintoinen. Mutta siis 2 merkittävää roomalaista historioitsijaa, Takitus ja Plutarkos, kertoo ihan suoraan näistä noin 3. gallialaisen toimista, sekä mainittee siellä sitten koko joukon näitä legioonien sotilaitakin, ja toistakymmentä kirjoittajaa on sellaisia, mitkä niin kuin kertoo näistä tapahtumista, joihin tämä legiona kytkeytyy ja joissa se todennäköisesti tai varmasti oli mukana. Ja mä koitan sillä lailla tässä, kun mä puhun, niin mä kerron vähän tarinaa enemmän kuin semmoista niin kuin,
absoluuttista faktaa. Eli tietyt tapahtumat, niin kuin me tiedetään, että 3. legioonan sotilaat ovat olleet mukana, me tiedetään jossakin tapauksessa kohorttien numerot, ketkä ovat olleet mukana, me saatetaan tietää yksittäisten kentuurioiden nimiä, mutta sitten on taas sellaisia, että me tiedetään, että 3. legioona on ollut mukana alueella, ja sitten on tapahtunut asioita, me on syytä olettaa, että he ovat voineet olla mukana tai sitten ei. Niin tämä on vähän semmoista, voisi sanoa, että nyt tarinankerrontaa tietyltä osin enemmän kuin sitten kovaa historiaa, koska mennään sillä syytä olettaa, voimme uskoa periaatteella. Mutta sitten me tunnetaan tosiaan 15 varmuudella legionassa palvelutta 7 näistä komentajista juurikin tällä mainitulla aikakaudella, ja kymmenittäin on sitten piirtokirjoituksia. Nämä legionalaiset jätti merkkinsä sinne sun tänne. Rooma käytti legionia siviilihallinnon tehtäviin meidän näkökulmasta, rakennustöihin, teitä, siltoja rakennettiin, kunnostettiin ja niin edelleen, niihin merkintöjä tehtiin. Ja se, mikä on itse asiassa niin kuin, tämän roomalaisen sotilashistorian näkökulmasta tai sotilashistorian tutkimuksen näkökulmasta hyvin tärkeää on nämä piirtokirjoitukset, jotka kytkeytyy hautamonumentteihin. Eli monet sotilaat, jos siellä oli yhtään varallisuutta enemmän, niin heidän näissä hautamonumenteissaan muisteltiin sitten heidän sitä sotilasuraansa ja kerrottiin aika paljonkin siitä sitten. Ja tämä on sitten paljastanut erinäisiä asioita myöskin siitä, että kun eri sotilasyksiköitä on ollut sijoitettuna eri puolille Roomaa, niin on pystytty seuraamaan sitten näitä. Ja joissakin tapauksissa on niin kuin tällaisia sotilaita, jotka on palvellut useissa eri joukko-osastoissa ja sitä kautta niin kuin piirtyy sellainen kuva siitä, että miten tämä homma on niin kuin mennyt. Mutta Legio Tertia Gallica tosiaan on yksi näistä paremmin dokumentoiduista legioonista, joka sitten sieltä 200-luvulta alkaa hiljaa niin kuin häviämään sieltä, että ne jää niin kuin sellaisia laajempia kirjallisia lähteitä ei enää ole, ja jossain vaiheessa 300 vuoden jälkeen niin kuin katoaa meillä. Ei nyt ole erityistä syytä olettaa, että se on juuri silloin hävinnyt, kun ne viimeiset lähteet on, mutta 300-lukua itse asiassa monelle roomalaiselle legionalle sellainen, että ne hiipuu ja katoaa, ja tähän kysymykseen me vastaamme sitten tuossa luonnon loppuvaiheessa, että miksi näin itse asiassa käy sitten. No, nyt tosiaan puhumme nyt Rooman suurvalta-ajasta joka tapauksessa ja Rooman legionista sen kontekstissa. Ja tämä Rooman legionat, mikä oli niille semmoinen tärkeä piirre, mikä erotti ne oikeastaan mistä tahansa Rooman vastustajista pitkän aikaa, oli se, että nämä oli ammattimaistuneet. Rooman asevoimathan ei kehittyneet todellakaan yhdessä yössä sellaisiksi, mitä ne oli, mutta siinä myöhäisen tasavallan aikana nämä sotajoukot ammattimaistu osittain tämmöisen systemaattisen organisaatiomuutosten myötä, Mariuksen uudistukset oli tällaisia, mutta myöskin sen takia, että palvelusajat piteni, sodat piteni, suurvallan piti kyetä pysyviin miehityksiin ja muuhun, niin käytännössä nämä sotilaat alkoi eriytymään niin kuin omaksi yhteiskuntaluokakseen. Mutta vielä Julius Caesarin aikaan se tyypillinen roomalainen sotilas oli taustaltaan italialainen, joka tuli maaseutualueelta tai jostain pikkukaupungeista. Mutta sitten tämä sotilasluokka kehittyy siinä sitten niihin aikoihin ja siitä alkaa sitten tällaiseksi omaksi ryhmäkseen näin. No nämä legionasta kun me puhutaan, niin siitä löytyy vähän erilaisia niin kuin laskelmia, että minkä kokoinen se roomalainen legiona oli. Me ei ihan tarkkaan kaikkea tiedetä. 9 kohorttia 480 sotilaalla ja yksi sitten nimellisesti kaksinkertainen, joka ei tosi sellainen ollut. Mutta semmoinen 5000, reilu 5000 on roomalaisen legionan tämä vahvuus, johon tyypillisesti lähtökohtaisesti kuuluu samaan verran suurin piirtein näitä apujoukkoja. Ja mitä nämä apujoukot oli, niin ennen 200-lukua, kun keisari Karakalla antoi ediktin, jossa
Rooman alueen jokainen vapaa asukas sai Rooman kansalaisuuden, niin sitä ennen nämä apujoukoissa palvelu oli tärkeä tie näille ei-kansalaisille saada Rooman kansalaisuus. Rooman legioonat oli standardiosastoja, hyvin samanlaisia kaikkialla valtakunnan niin kuin eri alueilla, pieniä eroja varustuksessa ja toimintatavoissa, mutta ne oli hyvin samanlaisia sieltä Britanniasta Lähi-Itään, Atlantin rannikolta Balkanille, jonkun verran sitä paikallisia juttuja tietysti, ja se, että oliko se legioonan rooli tämmöinen niin kuin liikkuva reservi, rajavalvonta, enemmän tätä siviilihallinnon hommaa ja kurinpitoa, mutta jonkun verran tällaisia, jotka myös kytkeytyivät, että miten hajallaan ne joukot esimerkiksi myös oli. Mutta sitten nämä apujoukot oli Roomalle tärkeitä, että ne värvättiin niin kuin näistä Rooman liittolais- ja alustalaiskansoista, osittain myöskin Rooman rajojen ulkopuolelta, joita sitten lähetettiin sinne, missä niin kuin tällaisia tarvittiin. Ja niitä oli karkeasti sanottuna suurin piirtein samaan verran kuin siinä legioonassa. Ja ne oli hyvin niin kuin erikoistuneita usein, ei toki aina. Esimerkiksi sieltä nykyisen Belgian suunnalta Germania Inferior, siellä keisarin aikaa ja vähän jälkeen Batavit oli tällainen germaniheimo. Batavien ratsuväki oli kuuluisa siitä, että he pystyivät hevostensa kanssa, varustusten kanssa ylittämään jokia, tämmöisiä amfibiojoukkoja nykykielellä sanottuna. Bataveja käytettiin sitten tällaisissa tilanteissa. Pohjois-Afrikasta saatiin kevyttä ratsuväkeä, mitkä oli hyviä kahakointia ja muuta vastaavaa, mitä tarvittiin Lähi-idän suunnalla, kun siellä Rooman haastajien asevoimissa ratsuväellä oli iso merkitys ja niin edelleen. Mutta siis legioonaa apujoukkoina, kun se lähti liikenteeseen, niin 10 000, mistä oli se vahvuus, ja Roomalla oli tyypillinen legionan määrä sieltä 24 vajaaseen 30, ja tämähän on ihan käsittämätön sotavahvuus myöhempiin aikoihin näin. Kun ensimmäinen ristiretki käynnistyi 1000-luvun lopussa, 3 Länsi-Euroopan mahtavinta kristittyä valtakuntaa lähettää joukkonsa ensimmäistä kertaa niin sanotusti projisoi voimaa Euroopan ulkopuolelle, hyökkää Pyhälle maalle, niin nämä 3, Englanti, Ranska, saksalainen keisarikunta ja sitten muut päälle, niin nämä saa suurin piirtein semmoisen sotajoukon liikkeelle, mikä vastaa yhtä roomalaista legionaa apujoukkoina. Mutta tosiaan ammattiarmeija ja verrattain niin kuin suuri ja myöhempiin aikoihin nähden todella suuri. Nämä palvelusaika oli 25 vuotta, augustuksen aikaa sitä pidennettiin vielä vuodella, se nousi sieltä aika nopeasti tasavallan loppuaikoina, ja värvätyt oli sellaisia, että he täytyy olla alle 45-vuotiaita Rooman kansalaisia. No kuulostaa aika hurjalle, yli 40-vuotiaana värvätty 85 vuodeksi. Sitä tapahtui, mutta se tyypillinen värvättyhän Rooman armeijassa oli kumminkin tai värväytyvä alle 20 tai noin 20-vuotias, mitä me tiedetään sitten näistä piirtokirjoituksista, katsottu, että mitä on säilynyt, että kun ihmisiä kuollut, niin siellä on merkattu nämä usein sellaiset vuodet, mitä voidaan ajoittaa, että se viimeistään noin 20-vuotiaana se värväytyminen oli tavallista, mutta se sotilasura saattoi olla sitten vaihtoehto myöhemmässäkin vaiheessa. Ja tämä pitkä sotilasura tosiaan niin kun oli sen taustalla yksi syy oli se, että Pax Romanan kukoistusajalla ensimmäisellä ja toisella vuosisadalla roomalaiset katsoivat, että kun se legiona kootaan, varustetta ja koulutetta, niin se on 3-4 vuotta on se harjoitusaika, mistä iso osa on ihan vain sitä linnoitusten rakentamista, marssimista ja muuta, niin että se on taisteluun valmis. Ja tämä antoi roomalaiselle etulyöntiasema useampia vastustajia vastaan. Kun se tyypillinen armeija, mitä vastaan roomalaiset sotiin, niin koottiin sitä sotaretkeä kampanjaa varten niin kuin enemmän tai vähemmän niin kuin huonosti järjestäytyneistä sotavoimista. Roomalainen legiona, kun se lähetettiin taisteluun, oli ideaalitilanteessa palvelu jo useamman vuoden, jo se joukkokoheesio oli hyvä, ja sitten myöskin se taistelijan taidot hallussa. Siis Rooma, toki tämä johti sitten hyvin katkerin tappioihin, mutta roomalaiset tottu tässä suurvalta-ajalla, että jos vastustajalla on 3-kertainen ylivoima, niin roomalaisten voitto on varma. Mutta tämä kostautui kyllä monta kertaa, mutta että se koulutus- ja varustustaso oli niin hyvä, kunnes sitten Rooman taso alkaa heikkenee ja
vastustajat ottaa enenevässä määrin mallia siitä myöskin. Täysinpalvelu legionalainen, tosiaan se 25 vuotta palvelusta kuulostaa meidän näkökulmasta hurjalle, mutta Pax Romana aikana legionalaisen todennäköisyys kuolla asepalveluksessa oli sama tai alhaisempi kuin miehellä niin kuin siviilissä. Sotilailla oli saatavilla niin siviilien näkökulmasta paras mahdollinen lääkintähuolto, ruoka ei oikeastaan koskaan loppunut, toimeentulo oli turvattu ja ne sotien määrä oli verrattain maltillinen. Toki sitten nämä yksiköt, jotka joutuivat tiukkaan paikkaan, niin kuin tämä Legio Tertia Gallica parinkin otteeseen, niin niissä ne tappiot saattoi kasvaa merkittävästi, mutta se roomalainen mies selvisi todennäköisemmin näihin aikoihin 25 vuodesta armeijassa hengissä kuin 25 vuodesta siviilissä. Ja se sotilas ei rikastunut sillä peruspalkallaan. Rooman armeijassahan sotilaat sai kyllä säännöllisen palkan, mutta heidän piti ostaa omat varusteensa suurelta osin ja ruoka ja tämmöiset näin, ja siihen paloi iso osa. He tuli toimeen hyvin kyllä ja niin edelleen, ja pystyvät tiettävästi mitä tietää myöskin säästämään, mutta se ei ollut sillä tie vaurauteen, mutta se sotasaaliin mahdollisuus oli merkittävä. Ja esimerkiksi Julius Caesar taitavana sotapäällikkönä, niin hänen sotilaansa rikastuvat hyvin merkittävästi, ja tämä Legio Tertia myöskin pääsi yhdessä vaiheessa sitten kyllä korjaamaan melkoisen potiin, mutta sitten se iso täky siinä oli sitten se, että jos täysin palveli kunnialla, niin sai sitten tämmöisen kiinteän rahasumman, mikä vähän vaihteli aikakaudesta riippuen, mutta tyypillisesti vastasi semmoista 10 vuoden legionalaisen palkkaa. Eli se niin iso summa, että sillä pystyi perustumaan perheen aloittamaan uuden elämän tai muuta, tai sitten maatilaan ja viljelysmaata ja näin. Ja tämä oli tärkeässä roolissa sitten tämän Rooman niin kuin ekspansiossa ja roomalaisuuden levittämisessä. Tässä näkyy keisari Trajanuksen aikakauden loppuun mennessä perustetut roomalaiset sotilaskoloniat tai tunnetut sellaiset, mitä tuossa näkyy kartalla. Ja nämä oli tärkeässä roolissa, kun sitä Roomaa levitettiin, roomalaisuutta levitettiin, ja tuon läntisen valtakunnan alueella noin mustat täpät, ne on niitä, mistä isolta osin alkaa niin kuin se kaupunkikulttuuri. Lännessä nimenomaan roomalaiset suuren osan sitä valtakuntaa tuo sen kaupunkikulttuurin. Nämä on myös niitä alueita, jotka myöskin latinalaistuu. Roomalaiset asutti tyypillisesti, kun niitä kolonioita perustettiin, niin sen saman legioonan sotilaat niin kuin samalle alueelle, jotka päättivät palveluksensa. Ja siinä sitten sivussa käytännössä, kun rajaseutuja esimerkiksi asutettiin, niin ne oli niin kuin myöskin tosiasiallisesti Rooman rajavartioita. Ja tämä läntiset alueethan hyvin pitkälle niin kuin nimenomaan latinalaistuu just sen takia, että se kirjallinen kulttuuri ja kaupunkikulttuuri tulee näille alueille niin kuin roomalaisten mukana. Sitten taas nuo itäiset alueet, mitä katsotaan, niin siellähän nämä roomalaiset taas edustaa puolestaan sitten sitä niin kuin nuorempaa kaupunkitraditiota, jolloin niin kuin lopputulos on se, että ne kaukaisimmat itäiset alueet, Kreikka ja siitä itään, niin ei siellä mitään niin kuin latinalaistumista oikein tapahdu missään vaiheessa. Ja sitten niin kuin Pohjois-Afrikkaa ja sitten Tonavanvarren alueita tai Mustanmeren rannikkoseutuja ja näitä suurelta osin, niin se siinä vaiheessa kun Rooman imperiumi katoaa, Brittein saari, niin se on niin ohut se latinalaisen kulttuurin kerrostuma, että ne sitten sulautuu ja katoaa sinne. Balkanin pohjoispuolella toki Romania, suomeksi roomalaisten maa on tässä sitten se poikkeus, että se ei sitten slaavien keskellä ja sitten madjaarit myöhemmin, niin ei sitten kuitenkaan katoa sinne. Mutta tosiaan, houkutteleva ura, ei niin vaarallista kuin äkkiseltä olisi voinut kuvitella, ja sitten tuommoinen eläköitymismahdollisuus, mikä sitten oli ihan poikkeuksellinen, joko elämä jossain kaupungissa tai muussa, tai sitten se, mikä maaseudun maattomalle väestölle, niin se tilan perustamisen mahdollisuus. No tosiaan, mikä totesin tuossa aikaisemmin, pääosin Italian alueelta alkuvaiheessa, mutta vähitellen sitten tämä
niin kuin legionien värväys muuttui paikallisemmaksi ja näistä sijoituksista tuli enemmän pysyviä. Tosin sillä huomiolla, että legioonat ei ennen myöhäisantiikkia, nämä värvätyt ei palvelu aivan siinä kotiseudulla. Ja toisinaan joukkoja kuljetettiin yllättävänkin kauas sitten palmyralaisia niin kuin tuolta nykyisen Syyria-alueelta, Eurooppa ja niin edelleen, mutta se roomalaisilla tämä divide et impera hajota ja hallitse, että legionalaisilla vaikka se värväys sitten alkoi tapahtumaan enenevässä määrin tämän Rooman vanhan tai Italia-alueen ulkopuolella, niin joukkoja kuitenkin siirrettiin sitten alueelta toiselle. Ja Rooman siviilihallintohan oli imperiumin valtavan kokoon nähden niin kuin todella kevyt, että vasta sitten 300-luvulla ajanlaskun alun jälkeen se alkoi niin kuin turpoamaan sitä myöhäisantiikkia Bysanttia kohti, mutta että tämän niin kuin sen rinnalla sitten se legioonat toimitti paljon sellaisia tehtäviä, mitkä niin kuin oli ja käytännössä niin kuin meidän näkökulmasta siviilihomma. Ja myöskin toimivat tosiasiallisesti niin kuin poliisitehtävissä. Et esimerkiksi Pohjois-Afrikan legioonat suurimman osan ajasta niin kuin tämän Pax Romana aikana ja vielä pitkään sen jälkeenkin, niin oli lähinnä tämmöinen niin kuin poliisivoima ja niin kuin mellakkapoliisi-tyyppinen homma. Ja siihen liittyvät tehtävät oli niitä olennaisimpia. Kun sitten tietyillä rajaseudulla ne oli nimenomaan sotilasrajoja, joissa sitten se sodankäynti oli hyvinkin aktiivista. No, peruskuvio tosiaan se, että tämä tulee sieltä kansalaisarmeijan ajalta alkaen, että se palvelukseen astuu melkein koko lailla koko legiona kerralla, sitten se kotiutuu kerralla ja sillä hyvä. Tällä pystyttiin sitten niin kuin takaamaan sitten, että kaikilla on se vastaava koulutus ja muut vastaavat, mutta sitten myöhemmin 200-luvun kriisi, siitä alkaen niin kuin pitää täydentää koko ajan niitä joukkoja, mitkä on käytössä, niin tämä niin kuin rikkoutuu, tämä vanha koulutusjärjestelmä 200-luvulta alkaen vähitellen, kunnes sitä ei enää oikeastaan myöhemmin ole olemassakaan. Mutta nämä evokatiijoukot sitten oli tällaisia esiin kutsuttuja tai kutsuttuja, joille tarjottiin sitä palvelumahdollisuutta siinä uuden saapumiserän kanssa. Rivimiehiä saatettiin nostaa kentuurioksi siinä vaiheessa sitten, tai erityistehtäviin vapautettiin raskaammista palveluksista ja niin edelleen, jolla sitten sitä niin kuin hiljaista tietoa siirrettiin eteenpäin. Ja monet kentuuriot oli niin kuin meidän näkökulmasta tällaisia urasotilaita, ja sitten saattoi olla vaikka se, että siellä niin kuin jatkuu seuraavassa hommassa sitten sotilaan palvelus, mutta hän ei ollut enää rivisotilaana, oli oikeus mennä naimisiin ja niin edelleen. Legionalaiset eivät saaneet tässä vaiheessa avioitua käytännössä sitten niissä osastoissa, missä joukot oli vuosikausia samoilla paikkakunnilla, niin tosiasiallisia avioliittoja tapahtui. No, tämä jo tuli todettuakin. No tässä sitten on nämä Augustuksen ajan legionat suurin piirtein sijoiteltuna, ja myöskin sitten tämä Rooman valtakunta, kun keisari Augustus, Rooman ensimmäinen keisari vuonna 14 kuolee. Ja tästä oikeastaan näkyykin hyvin jo, mitä tuossa nyt totesin, että tämä Pohjois-Afrikka oli verrattain rauhallista aluetta Rooman näkökulmasta. 3 legioonaa, niistä 2 Egyptissä. Egyptinkin legioonat oikeastaan isolta osin se syy oli se, että Egyptin vilja oli niin tärkeä, että millään yllätysiskulla ei voinut niin kuin riskeerata sitä, että se olisi vihollisen haltuun niin kuin joutunut. Ja siksi siellä oli sitten kaksi legionaa sijoitettuna ja Egyptin provinssi suoraan keisarillisessa komennuksessa. Mutta sitten tuo Germanian raja, 7 legionaa, siis melkein 1/3 Rooman asevoimista, ja heti siinä vieressä vielä 6 legionaa, noin 5 tuossa Balkanin pohjoisosissa, vähän tämmöinen reservi, eli siellä jos ajatellaan tätä Reinin, Alppien ja Tonavan muodostamia niin kuin luonnollisia rajoja, tämä Augustuksen aikana Rooma yritti sinne Reinin toiselle puolelle työntyä, niin sitten jos siitä tullaan läpi tai välistä, niin siitähän on niin kuin väylä auki Italiaan ja muille alueille, niin siellä oli sitten tuonne Balkanin pohjoisosiin sijoitettuna niitä joukkoja sitten aika paljon, ja koska Italian alueelle perinteisesti ei niitä joukkoja sijoitettu, niin ne oli myöskin vähän niin kuin siinä vartiossa,
ja myöskin historiallisesti Roomaan ei asevoimia tuotu enää suurvalta-ajalla. Rubikonjoki oli se raja, minkä yli sotapäällikkö ei saanut armeijan kanssa mennä, ja senhän yli Julius Caesar meni ja sanoi, että alea jacta est, arpa on heitetty. Roomassa toki oli sitten tämä keisarillinen kaarti ja sitten keisari Germanin henkivartiosto sitten vielä päälle, eli pretoriani kaarti sitten keisarilla, mutta että varsinaisia legionan joukkoja normaalitilanteessa ei ollut. Ja Lähi-idässä sitten myöskin. Tässä kartalla myös näkyy hyvin mielenkiintoisesti se tuo nykyisen Turkin seutu, että siinä on tuo vaaleanpunaiset alueet, siinä on näitä Rooman klienttivaltakuntia, vasallivaltioita, siitä itään sitten Parthian vasallivaltioita. Siellä vallitsi tässä vaiheessa niin tämmöinen rauha Parthian ja Rooman välillä, ja molemmilla oli nämä omat vasallivaltiot siinä puskurina, niin se oli Roomalle niin turvallinen tilanne tavallaan, että siellä ei sitten ollut tämmöistä pysyvää sotajoukkoa tässä vaiheessa. Neljä legioonaa sitten tuolla Syyria ja Judea alueella, ja yksi syy oli sitten nämä levottomat juutalaiset ja sitten tämä Arabian niemimaan suunta. Mutta tosiaan, Legio Tertia Gallica, ja lähdetään liikenteeseen kysymykseen siitä, että mistä nämä niin kuin saivat nimensä. Ja yksinkertainen vastaus on, että me itse asiassa ihan tarkalleen niin kuin tiedetä, tai voidaan sanoa, että me ei tiedetä tätä, mutta meillä on erittäin hyviä valistuneita teorioita, ei voi enää arvauksiksi sanoa, vaan että sitä aineistoa on niin paljon, että meillä on tämmöistä syytä olettaa, että näin mentiin, ja sitten on joitain poikkeustapauksia, mitä me emme ihan varmuudella niin kuin ymmärrä, miksi näin sitten niin kuin meni. Mutta tasavallan aikana niin kuin nämä legioonat ei ollut sillä tavalla niin kuin pysyviä vielä, mitä lähemmäs sitten sitä Julius Caesarin aikaa ja keisarikuntaa tullaan, niin sen pysyväksi sen muodostui, että ne perustettiin ja sitten kun ne joukot kotiutui, niin jos erityistä tarvetta ei ollut, niin legioona katoo sitten kartalta. Jos taas tarve oli, niin sitten niin kuin se siirtymä tapahtuu, nämä evokatijoukot oli siinä sitten niin kuin avainasemassa, mutta tasavallan aikana tämä numerointijärjestelmä vaikuttaa olleen sille, että nämä meni niin kuin lännestä itään niin kuin numeroiden mukaan. Et 5–10 oli tämä Espanjan alue, Hispania ja Iberian niemimaa käytännössä osittain Ranska, Italian pohjoispuoli 11–13, 14 siitä eteenpäin niin kuin idän suuntaan. Ja nämä 4 ensimmäistä numeroa oli varattu sitten näiden konsulien johtamille sotajoukoille, eli konsulit oli näitä tasavallan ajan korkein virka, johon valittiin vaaleilla sitten, joka oli käytännössä myöskin sotilasvirka sotakäyvässä valtakunnassa ja oikeus johtaa konsuliarmeijaa, jonka ydin oli 2 legioonaa. Ja nämä oli varattu nämä 4 ensimmäistä numeroa näiden konsulien legioonille, ja tästä sitten myöhemmille periytyy sitten sellainen, että vaikuttaa sille, että myöhemmin kun nämä merkkihenkilöt ja keisarit perustaa uusia sotilasyksiköitä, niin nämä numerot 1, 2, 3, 4 on vähän niin kuin niitä arvostetumpia sitten, jotka vaikuttaa ja saattaa kytkeytyä sitten tämmöiseen niin kuin henkilökohtaiseen siteeseenkin myöskin näissä uusissa sotilasosastoissa. Sitten kun nämä osastot sitten ajan kanssa muuttuu niin kuin pysyviä, niin sitten siellä tapahtuu näitä numeroiden tuplaantumisia. Ja tuossa vuonna 1968, kun Rooma on suistumassa sisällissotaan, mutkan takana uhkaa niin sanottu 4 keisarin vuosi, niin Roomalla oli tämä 7. Gladiusten legioona, ja sitten perustetaan Hispaniassa uusi legioona, ja mitä ilmeisemmin nimenomaan sen perustamispaikan tai alueen pohjalta se numero on 7, ja lisänimi on muistaakseni Galbiana sitten, mikä tulee. Eli tasavallan ajalta jonnekin keisarivallan ajalle vaikuttaa sille, että se liittyy sitten, missä se, niin se joukko-osasto
perustetaan tai mikä sen niin kuin käyttötarkoitus sitten niin kuin on. Eli esimerkiksi sinne Hispaniaan lähetettävä niin legiona voi olla ollut tasavaltalainen legiona voi olla ollut numero 6, vaikka se olisi koottu sitten niin kuin Italian alueella, ja sitten kun se joukkojen kokoaminen tapahtuu niiden provinssien kansalaisten pohjalta, niin se 6 on sitten siellä Hispanian suunnalla perustettava legiona. No sitten nämä lisänimet on hyvin mielenkiintoinen juttu näissä, koska ne kertoo myöskin siitä sitten legionasta toisinaan aika paljonkin, ja joskus sitten kun me puhutaan tämmöistä vanhoista legionista, niin niihin sitten liittyy tämmöisiä anekdootteja ja tarinoita, joiden todenperäisyydestä meillä ei oikeastaan mitään käsitystä, mutta hyvä tarina on aina hyvä tarina. No, tämä esimerkkien kautta käyn, eikä tässä ei ollut enää sitten semmoista niin kuin systeemiä. Eli tämä Legio Prima Italica, keisarin Nero perustaa niin sotilasyksikön ja haluaa nimenomaan palata vähän niin kuin sinne vanhoihin. Nerollahan oli niin kunnianhimoisia suunnitelmia vallotuksille ja 2 tällaista niin kuin suurta vallotusta, mitä hän suunnitteli, niin oli tämä Rooman ekspansio itään Aleksanterin suuren jalanjäljissä, Parthian eli Persian perillisen vallottaminen. No se jää vähän tynkähommaksi, niin kuin myöhemmin tästä kuulemme. Ja toinen sitten, mikä keisari Neron aikana roomalaiset suunnittelee, on hyökkäys Egyptistä etelään Etiopiaan, mutta Etiopia ei tarkoita ihan samaa, mikä se meille tarkoittaa. Se oikeastaan tarkoitti niitä Punaisen meren takaisia maita, eli siellä tarkoittaa roomalaisessa kielessä näkökulmasta niin kuin sitä näitä Afrikan sarven suuntaan, mutta myöskin sitten sieltä pohjoisemmaksi näitä rannikkoseutuja. Meren takaisia Afrikan maita yleensä, mutta joskus Etiopia jopa viittasin niin kuin Sri Lankan saareenkin itse asiassa. Mutta Nero suunnitteli sinne etelään hyökkäystä, ja sieltä on säilynyt tämmöinen pikku välähdys. Nyt en muista, Cassius Dio, Plutarkos vaiko Tacitus, joku heistä tai sitten joku muu, en muista, niin on säilynyt tämmöinen pätkä, missä keisari Nero lähettää jonkun onnettoman kentuurion etsimään Niilin latvalähteitä sinne Afrikan suunnalle. Harmillisesti meillä ei ole tietoa, miten tälle löytöretkelle käy, mutta Augustus myöskin jo tähyili sinne etelämmäksi, ja Augustuksen aikana roomalaiset teki yrityksen vallottaa tämä Arabia Felix, eli nykyinen Jemenin suunta, mutta siinä epäonnistui. Mutta tosiaan perustetaan italialainen legioona, ja laitetaan siitä, kaikkien pitää olla syntyperäisiä Italia-alueen asukkaita ja sitten miehen mittaisia näin. Ja keisari Neron projekti omille valloituksille. No sitten se nimi voi liittyä siihen, että mikä on sen joukko-osaston niin kuin tarkoitus. Septimus Severus 200-luvun alusta, vahva keisari, tosin sitten jo näitä, mitkä osaltaan vaikuttaa siihen erityisesti hänen seuraajansa niin tähän Rooman kriisiytymiseen. On taas yksi näistä lukemattomista roomalaisista, joita tähyää sinne itään. Perustetaan 3 legioonaa idän sotaretkeä varten, 1., 2. ja 3. parthialainen legioona. Ja Septimus Severus sotii laajoilla alueilla. No, nämä voi myöskin olla sitten tämmöisiä niin kuin ansaittuja lisänimiä tai nimiä, jotka saattaa olla vain niin jossain vaiheessa tullut käyttöön. Tämä ferrata tarkoittaa kirjaimellisesti rautaan puettua. Tätä on jotkut spekuloineet, että tämä olisi ollut yksi niistä yksiköistä, mitkä on varhaisessa vaiheessa ottanut tämän roomalaisen levyhaardiskan käyttöön. Tuskin pitää paikkansa, mutta tarina on ihan hauska, mutta tähän varustukseen liittyvä kommentti. Mutta sitten Fidelis Constans, kirjoitusvirhe, uskollinen ja vakaa. Tämä on sellaisia tyypillistä, mitä keisarit antoi legioonille lisänimit. Ne osoitti tiukassa paikassa jotain erityistä lujuutta,
niin Fidelis usein viittaa sellaiseen uskollisuuteen, että siinä on joku kiusaus tullut, kapina tai kapinalliotsoja tai sisällissodassa ovat olleet kiikun kaakun, kenen puolelle mennään, niin nämä on saanut sellaisen lisänimen sitten, tämmöiset legioonat, jotka on valinneet sitten oikein. Mutta tämän 6. legioonan osalta emme tiedä tätä Fidelis Constans niin kuin, nimen alkuperää, muuta kuin että on syytä olettaa, että sen on joku Rooman keisareista antanut. No sitten taas Claudia Pia Fidelis. Claudiusten sukuhan oli tämä, Julio Claudiusten suku oli tämä Octavianuksesta alkanut, joka siis Julius Caesar adoptoi, ja Neroon päättynyt niin hallitsijasukujen dynastia, heidän perustamansa legioona, joka sai sitten tältä Claudiukselta lisänimeen tämän Pia Fidelis, ja tämä Claudia Pia Fidelis, Claudiuksen uskolliset ja isänmaalliset. Ja siitä syystä, että kun näitä sotilaita oltiin yllytetty kapinaan, niin nämä eivät ole tähän kapinaan tarttuneet ja olivat surmanneet tämän Dalmatian kuvernöörin, joka oli yrittänyt hallitsijavaihdoksen yhteydessä, eli aloittaa sotilasvallan kaappausta. Eli toisinaan nämä kytkeytyy ihan tiedettyihin tapahtumiin. No sitten 12. legiona Fulminatta. Tämä on sellainen myrskyävä tai leimuava tai jotain muuta sellaista. Tästä on niin kuin, pari kirjallista anekdoottia ja sitten Marcus Aureliuksen pylväs tuolla Roomassa kuvana. Joka tapauksessa tämä oli yksi niistä legionista, joiden kilvissä oli nämä Jupiterin salamat, ja tämä lisänimi kerrotaan liittyy joko siihen, että tämä legiona taistelutoimissa joutui taistelemaan, todella joutui erilleen näistä muista roomalaisista sotajoukoista, joutui saarroksiin, ja sitten tukahduttavassa kuumuudessa sotilaat olivat nääntymäisillään, kun sitten näiden sotilaiden mukana olevat papit, jotka muistaakseni jossain lähteessä olivat peräti egyptiläisiä pappeja, rukoilevat sitten ja tekevät uhrirituaaleja, ja sitten tuleekin myräkkä, ja roomalaiset sotilaat saavat sitten vettä juodakseen, ja jaksavat sitten hyökätä ja murtautuvat sieltä saarrosta pois, tai sitten nämä salamat iskevät sitten vihollisen sotajoukkoihin tällaisessa tilanteessa ja aiheuttavat sekasorron, mutta oli miten oli, niin kuitenkin tämmöinen ukkosen ja tai myrskyyn liittyvä lisänimi legionalla oli, joka oli jo sitten roomalaisaikana muuttunut tämmöiseksi hyvin legendaariseksi tapahtumaksi, mistä sitten oli hyvin erilaisia näkemyksiä, mitä siitä on tapahtunut. No sitten siellä, jos näitä legionia listoja katsoo, niin siellä on koko joukko näitä, millä on tämä Gemina, joka on myöskin tämä horoskooppimerkki. Niin näistä legionista osa oli sitten tällaisia niin kuin useamman tai kahden niin kuin jämistä koottuja. Ja esimerkiksi tämä 13. legiona, tämä oli Julius Caesarin luottosotayksikkö, oli tämä 13. legiona, joka kunnostautui sodissa, kärsi raskaita tappioita ja niin edelleen. Niin kun Octavianus sitten perusti uuden yksikön, niin jatkoi sillä numerolla, joka oli niin kuin roomalaiset uskoa, että näiden nimien ja muiden mukana niin kuin siirtyy myöskin niin kuin sellaista, että niin kuin sotilasyksikkö, joka on ollut uskollinen ja menestyksekäs tänään, niin on todennäköisemmin sitä myös huomenna ja niin edelleen, niin että sitä numeroa mitä ei vaihdeta, vaan se jatkuvuus oli niin kuin tärkeää, ja Julius Caesarin kuuluisa 13. legiona, hänen niin kuin ilmeisesti niin kuin paras legionansa, tai ainakin näin uskotaan, niin sitten oli siinä sitten pohja, joka yhdistettiin toiseen. Mutta joissakin tapauksissa tämä Gemina saattaa liittyä siihen, että on perustettu uusia yksiköitä yhtä aikaa, ikään kuin tämmöiset kaksoset sitten siinä. Mutta siis näiden nimien takana oli koko joukko tällaisia tarinoita ja arvonimiä ja muuta vastaavaa, eikä niin kuin kaikilla legionilla itse asiassa ole säilynyt sitten myöskään sitä nimitystä niin aina. No,
Tässä on sitten sieltä Marcus Aureliuksen pylväistä Fulminaattaan yhdistetty kuvailma. Tuosta nyt saa sitä jonkun verran selvää missä sitten näkyy tämä niin kuin ukkosmyrsky, mikä sitten iskee näiden Rooman vihollisten niskaan. Mutta tässäkin vaiheessa, siis toisen vuosisadan jälkipuoliskolla ajanlaskualun jälkeen, niin ollaan jo siellä myyttien maailmassa sitten, mutta joka tapauksessa se roomalaisten näkökulmasta oli mikä tahansa se tarina, niin se, että ukkosmyrsky on roomalaisten puolella, niin sehän on hyvä juttu. Jupiter on silloin heidän puolellansa ja roomalaiset uskon näihin enteisiin ja muihin niin. Mutta sitten nämä uusia legioonia tulee ja välillä mennään aika korkeisiinkin numeroihin, mutta sitten joukko näitä tällaisia numeroita, mitä roomalaiset eivät käyttäneet. Ja näistä tärkeimmät tulee sitten sieltä keisari Augustuksen valtakauden loppusuoralta. Teutoburgin metsiin kenraali Varus johtaa 3 roomalaista legioonaa ja siellä Rooman palveluksessa aiemmin ollut germaanipäällikkö, joka tietää roomalaisten tavat sotia ja osasi rakentaa laajan germaaniliiton, niin johtaa legionalaiset metsäalueelle, missä germaanit pystyvät hyödyntämään suurta ylivoimansa ja iskevät sitten roomalaisia vastaan. 3 legioonaa tuhotaan. Ja tämä on keisari Augustukselle aika traumaattisen oloinen kokemus, että hän tähän päättää niin kuin tämän Rooman ekspansion. Ja vähän myöhemmin päätetään, että roomalaiset vetäytyy Reinin länsipuolelle. Mutta nämä 3 legioonan numeroa, näitä ei koskaan niin kuin enää käytetä. Tämä on sellainen, tämä Teutoburgin metsän taistelun päivä, syyskuun päivä, siitä tulee semmoinen epäonnen päivä roomalaisille niin kauan kuin se roomalainen kulttuuri seuraavien vuosisatojen aikana on niin kuin elinvoimasta. Ja tämä jäänne on sellainen, että tämä 17 on tänäkin päivänä niin kuin epäonnen luku Italiassa. Siis se ei ole 13, niin kuin melkein kaikkialla muualla, vaan 17. Ja tietysti sitten taikauskoisina roomalaiset huomasi, että tämä 17 niin on anagrammi viksi sanasta, joka tarkoittaa, että minä olen elänyt. Huono ennen ihan selvästi. Näin niin kuin jää pois käytöstä. Ja roomalaiset tosiaan kaikesta huolimatta olivat aika taikauskoista porukkaa ja tässä on sitten sinne Teutoburgin metsään puolen kentuurio, hautamonumentti, Bellovaario lukee tuossa, minkä on ympäröinyt Variuksen sota. Se ei tietenkään ollut Augustuksen vika, keisarin vika ollut se, että tällä tavalla kävi se oli kelvoton kenraali, joka johti joukkonsa huonosti sinne ja meni vihollisen asettamaan ansaan. Ja näinhän nämä autokratiat ovat iät ja ajat sitten toimineet ja alamaiset ovat ymmärtäneet sitten pelin hengen. No, ohimennen tuossa tuli todettuakin siitä, että Rooman legionista puhuttaessa mieleen tulee usein nämä, mitä on Asterix ja koko joukko elokuvia popularisoinut nämä Jupiterin salamat näissä kilvissä. Näistä on säilynyt kuvauksia näissä reliefeissä ja jossakin maalauksissa, mitä on säilynyt näistä roomalaisten sotilaiden kilvissä, ja sitten sellainen kopiona säilynyt teos Notitia Dignitatum, jossa on Rooman byrokratiasta ja sotilasyksiköistä myöhäisantiikin aikaan kuvia ja niin edelleen. Ja tämä on semmoinen näitä virheellisiä populaarikulttuurijuttuja. Ne Pretorianikaartilla oli ne salamat niissä kilvissä sekä näillä tietyillä yksiköillä, niin kuin tällä Fulminaattalla esimerkiksi, mutta muilla oli sitten hyvinkin kirjavat ja värikkäät kilvet. Se miksi näin on käynyt, niin oli se, että kun Rooman kaupunkiin rakennettiin niitä monumentteja, ja mitkä on vaikuttanut siihen mielikuviin sitten myöhempinä aikoina, alkaen sieltä renessanssiajalta, kun ne rupesi kiinnostamaan, niin näillä kuvanveisteillä mallina nämä Pretorianikaartin
sotilaat. Ja ne kaikki, mitä siellä on kuvattu, oli se siellä sitten Trajanuksen pylvään reissut tai Marcus Aureliuksen sotaretkien kuvaukset pylväässä tai reliefit, niin oli ne sitten mitä yksiköitä tahansa, niin ne kuvanveistäjien mallit on ollut niitä pretoriaaneja, joka on sitten vaikuttanut siihen, että mitenkään ymmärretään tämä. Mutta tästä me sitten päästäänkin sitten nyt viimeinkin tähän taas meidän kolmanteen gallialaiseen, jonka osalta meillä ei ole säilynyt niin kuin kuvaa, jotenka väistämättä olemme sen varassa, että mitä siitä on niin kuin kuvattu, mutta sen tunnuksina oli 2 tai 3 härkää ja sitten tuollainen kauris, jolla on hyvin mielenkiintoisen näköinen perä. Tuossa on sitten ihan oikea roomalainen 200-luvun kilpi, joka on tuolla Dura Europoksessa säilynyt siellä tämmöinen rajakaupunki, jonka hallinnasta persialaiset ja roomalaiset soti ja persialaiset sitten vallotti, niin sieltä kaivauksista löytynyt se, että ne on ollut tosiaan hyvin värikkäitä. Mutta tämä meidän legioonamme, 3. gallialainen, niin tämä oli Julius Caesarin perustama legioona, jokseenkin varmasti. Ja melko lailla varmasti se on perustettu 49 tai ihan viimeistä 48 ennen ajanlaskun alkua. Ja mitä ilmeisemmin tämä numero on tullut siitä, että se on ollut 3. Caesarin perustama legioona. Caesarhan kävi Galliassa sotaa, joka oli laiton Rooman lain mukaan. Niin senaatin piti julistaa sotaa, mutta näin ei koskaan käynyt. Julius Caesar oli korviaan myöten velossa ja hän käytti sotaa vaurastumiseen ja mainehankintaan ja poliittisen uransa edistämiseen ja joutui sitten sitä varten myöskin varustamaan tosiasiallisesti niin kuin yksityistä armeijaa. Mitä todennäköisesti numero siis tästä näin niin perustamisjärjestyksessä. Tämä härkä oli puolestaan Julius Caesarin, tämä oma horoskooppimerkki. Roomalaisilla oli tämmöinen kahtalainen suhtautuminen näihin horoskooppeihin ja muuhun, että ne oli toisaalta tosi suosittuja, monet usko siihen, Roomassa oli taikauskoisia, välillä sitä hallitsijat yritti kieltää tällaisia niin kuin taikauskoja, mutta huonolla menestyksellä. Härkä myös kytkeytyi mytologisella tasolla sitten tähän Juliusten suvun myyttiseen alkuperään, eli tähän he katsovat polveutuvansa Venuksesta, eli Afrodiittesta, ja niin sitä kautta siellä on tämä kytkös sitten tähän Venukseen, ja niin kuin toi Taurus taivaallakinhan on, nyt täytyy sanoa, että mä en näitä astrologia-hommia tiedä, mutta Taurus ja Venushan sitten pörräilee jotenkin astrologian näkökulmasta merkityksellä tavalla myöskin keskenään. Mutta tämä ei välttämättä kuitenkaan liity Julius Caesarin. Tämä härkä oli hyvin tavallinen näille läntisille legioonille, erityisesti Hispanian alueella. Tämä härän merkitys Iberian niemimaa-alueen kulttuurissa oli hyvin suuri, mutta ei ainoastaan siellä sitten. Eli tämä härkätaistelutraditiohan menee siis niin kuin kauas niin kuin historiaan ja aina sinne roomalaisaikaakin edeltävälle ajalle. Eli ne läntisillä legioonilla se härkä oli usein symbolina tai tunnuksena muutenkin. No Gallica sitten on, sitä meillä ei ole tästäkään taas varmaa tietoa, mutta tämä kytkeytyy todennäköisesti siihen kokonaisuuteen, että huomattava osa näistä joukoista tässä osastossa oli niitä Gallian sodan veteraaneja ja ja toiseksi tarvittiin tämmöinen niin kuin lisänimitys erottamaan ne sitten jo olemassa olevasta 3. legioonasta. Roomahan myöhäistasavallan loppusuoralla kävi koko joukon sisällissotia ja sitten tämä Julius Caesar sitten ajautui konfliktiin entisen ystävänsä ja tyttärensä aviopuolison Pompeius Magnuksen kanssa, niin hänellä oli sitten 3. legioona, niin tarvittiin sitten erottavaa seikkaa. Mutta myöskin on mahdollista, että sotilaita värvettiin sieltä sitten Alppien tämänpuolisesta Galliasta, eli nykyisen Italian pohjoisosista sieltä Pohjoinlaaksosta. Mutta Gallia siihen kytkeytyy jotakin kautta sitten joka tapauksessa.
horoskooppimerkki Kauris sitten oli osalla näistä legionista niin tiedossa, osalla se ei vaikuta olleen mitään erityisempää merkitystä, mutta mitä ilmeisemmin se on tämä legionan perustamisaika, eli kun se horoskooppi on määritelty, niin sieltä taas seuraa sitten näitä erinäisiä asioita sitten tämän legionankin näkökulmasta. No, keisarin jälkeen sitten tämä legionahan aika nopeasti itse asiassa gallialainen löytää tiensä tuonne Lähi-idän suunnalle, nykyisen Syyrian alueella, Rafanean niin kaupunki, siellä on tällainen, minne se sijoitetaan. Ja tässä on sitten tämä alue, missä se suurimmalta osin niin kuin on sitten toiminut. Nuo tähdellä merkatut paikat on sellaisia, että meillä on niin kuin selkeä kirjallinen dokumentaatio siitä, että tämän 3. gallialaisen sotilaita joukkoja on ollut siellä niin kuin syystä tai toista. Tosin tämä Kyproksen rasti on sitten vähän sellainen, että se on semmoinen, missä me emme tiedä, että onko siellä ollut pysyvästi näitä vai onko siellä ollut tämmöisellä siviilitehtävällä sitten lyhytaikaisesti. Mutta toisaalta sitten osa näistä on sellaisia, että mikä näistä 4 Lähi-idän legionasta onkaan kyse ollut, niin se on sitten pikkusen mysteeri. Mutta viimeinen maininta 300-luvulta löytyy Egyptin suunnalta, joka on vähän sellainen erikoinen juttu sinänsä, että tiettävästi sitä legionaa ei koskaan sinne niin kuin siirretty, vaan se nimenomaan oli siellä Syyrian suunnalla se pääpaikka ja siinä ympäristössä, mutta se viimeinen kirjallinen lähde löytyy kuitenkin tuolta Egyptistä, mutta toisaalta ei mitään viitteitä siihen siirtoon. No, 3. tarina siis alkaa näistä Rooman tasavallan lopun suurmiehistä. Julius Caesar, joka nousee Rooman diktaattoriksi, hänen luottokenraalinsa Marcus Antonius, jonka rintakuvasta tuossa on niin sitten kuva. Tämä Julius Caesarhan, hänen sitä lopullista tavoitetta me ei koskaan oikein tiedä, että mihin hän oikeastaan pyrki. Hänestähän lopulta tehtiin ikuinen elinikäinen diktaattori Roomalle, ja kun Augustus sitten valtansa tai hänen adoptoimansa Octavianus, josta tulee myöhemmin tunnettu Augustuksena, niin hän tekee tämmöisen tasavallan restauraation, juuri ei halua toistaa tätä niin adoptioisänsä virhettä, niin me emme tiedä, mitä Julius Caesar suunnitteli noin niin kuin Rooman hallinnon järjestämisen osalta, että oliko tarkoitus jonkinlaista monarkiaa pistää pystyyn vai jotenkin vielä teeskennellä tasavaltaa, mutta oli miten oli, niin tämä Julius Caesar varustautui sotapartiaa vastaan. Ja hän halusi sinne se Aleksanterin suuren jalanjäljille, mutta hänet murhattaan 44, ja tämähän käynnistää tämän Julius Caesarin tukijoiden, käytännössä Marcus Antonius, hänen luottokomentajansa ja sitten tämä adoptiopoika Octavianus päätekijänä ja sitten näiden tasavaltalaisten välillä tämän sisällissodan. Ja Marcus Antonius on sitten hänen joukossaan tämä 3. gallialainen taistelee, ja Marcus Antonius siirtyy itse sinne idän suunnalle. Nämä tasavaltalaisethan sitten lyödään loppujen lopuksi, mutta idässä syntyy konflikti. Crassus, joka oli eläessään Rooman rikkaan mies, niin hän teki tämmöisen yksityisen sotareken Parthiaa vastaan ja aloitti siellä idässä tämmöisen laittoman sodan hyvin samalla tavalla kuin Julius Caesar oikeastaan, mutta sillä erolla, että Crassuksen legiona tuhotaan, useita legionan standardeja joutuu parthialaisten haltuun ja Crassus surmataan, niin tämä antaa parthialaisille syyn sitten puuttua tähän Rooman sisällissotaan, ja nämä hyökkää sinne Rooman Lähi-idän alueelle, Vähä-Aasiaan, nykyisen Turkin etelä- ja itäosia, sitten Syyrian suunnalle. Nämä parthialaiset tukee yhtenäistä tätä
näistä tasavaltalaisista komentajista. Tämä ei niin kuin unohdu roomalaisilta. Tämä 3. gallialainen sotii siellä idässä näitä partialaisia vastaan jokseenkin varmasti, koska me tiedetään se, että partialaiset pystyvät kyllä etenemään syvälle Rooman alueelle, mutta se ei ole mikään tämmöinen niin kuin läpihuutojuttu. Roomalaiset taistelee vastaan, partialaisilla ei ole sellaista ylivoimaa missään niin kuin Levantin alueen, puhumattakaan Turkin ympäristössä, ratsuväellä, mikä heillä siellä aakkeella laakkeilla oli. Roomalaiset myös nyt tiesivät paremmin, minkälainen vihollinen on, ja partialaisilla ei ollut hyviä niin kuin sotakoneita käytössään. Se oli partialaiset etnisenä ryhmänä on tämmöinen iranilainen kanssa ja nomaditaustainen, ja se osittain näkyy siinä, miten tämä Parthia sitten vakiintuneena valtionakin sotii, ja ei ollut hyviä piirityssodassa, oli vaikeuksia vallottaa näitä linnoitettuja kaupunkeja, ja pääsääntöisesti eivät onnistuneet siinä, niin nämä roomalaiset pystyivät torjumaan ja lyömään nämä partialaiset, ja se ei sitten auttanut tätä rauhanteossa sitä, että he olivat tukeneet yhtenäistä tasavaltalaisista. No, tasavaltalaiset häviää sitten sisällissodan 36. Taistelut päättyy viimeisenä tuolla Sisilian saarella, joka on oikeastaan siinä vaiheessa se on jo tasavaltalaisille hävitty tämä homma, mutta loppuun asti siellä sitten mennään. Jos en väärin muista, niin Pompeius Magnuksen viimeinen hengissä ollut poika taitaa olla se, joka siellä viimeisenä sotapäällikkönä johtaa taistelua. Nyt saatan erehtyä, mutta Sisiliassa joka tapauksessa 36 se ratkaistaan. Ja tämän jälkeen syntyy tilanne, jossa Roomalla on tosiasiallisesti 2 hallitsijaa, Marcus Antonius siellä idässä ja Octavianus lännessä. On siellä sitten Lepiduskin, mutta hänet pelataan paitsi on sitten myöhemmin. Mutta Marcus Antoniuksen ensimmäinen huomio on sitten tämä itä. Kunnianhimoinen mies, sotapäällikkö, sotilaiden rakastama ja kannattama, jolla uskollisia miehiä, haluaa kostaa tämän partialaisten homman, Karassuksen surmaamisen, legionien tuhoamisen ja hyökkäyksen Roomaan ja sisällissotaan puuttumiseen. Ja tietysti Marcus Antoniustakin kiinnostaa se Aleksanteri Suuren jalanjäljille marssiminen. No, tässä on tämä itäinen tilanne, ja tässä sitten näkyy vähän karkea approksimaatio siitä, mistä me puhutaan niin kuin Partiasta. Eli Mesopotamia plus nyky-Iran plus Turkmenistan, Afganistanista suuri osa ja siivu Pakistania. Tämä Persian valtakunnan niin kuin ydin, siis persialaiset on tässäkin vaiheessa olemassa oleva etninen ryhmä, se johtava luokka on vain nämä partialaiset ja Arsakidien suvusta, tai Arsakidien suku on tämä hallitsijasuku, joka sitä hallitsee. Ja tämä on se vastustaja, mitä sitten Rooma lähtee kaatamaan, ja tuossa näkyy sinisellä nämä nuolet. Crassus oli lähtenyt marssimaan sitä suoraan Mesopotamian läpi. Rooman liittolaisena oli silloin ollut Armenia, joka oli tämän Rooman ja Partian väännöissä niin aina sillä semmoinen, mistä taisteltiin ja joka tasapaino oli siinä välissä. Armeniasta oli neuvonut Crassusta, että älä mene sinne tasangoille. Käy huonosti ja huonosti kävi. Marcus Antonius vähän kuuntelee sitten jo neuvoja ja lähtee yhteistyöhön näitä armenialaisten kanssa, että tehdään hyökkäys tuolta pohjoisen kautta ja edetään Kaspian porttien kautta, tai joillakin kielillä puhutaan Aleksanterin porteista, tuonne niin kuin Persian ytimeen, Media Atropaneen kautta, sellainen aikanaan Seleukidien perustama provinssi, ja nykyisen Iranin, Azerbaidžanin ja Azerbaidžanin alueella oleva. Et sieltä Armenian kautta hyökätään nopeasti, saadaan lähelle tukialueen liittolaisvaltakunnan alueelta, isketään sieltä, mistä päästään näiden vuorten ohitse, Alborz-vuorten ohi kohti Raagesia, eli nykyistä Reitä, Teheranin lähellä olevaa partialaisten yhtenäistä pääkaupungeista, että lähdetään hyökkäämään sitä kautta. Tähän tämä otetaan opiksi. No, 36 sitten tämä käynnistyy ja tämä Legioterti ja Gallica on yksi näistä sitten ja tämä on todella suuri armeija. 16 legioonaa ja liittolaisjoukkoja, määrät
niin kuin mitä tarkalleen nyt on, vähän riippuu mitä lähettää me uskotaan, mutta joka tapauksessa puhutaan niin kuin siitä, että sinne lähetetään pitkästi yli 100 000 miehen armeijalla. Se on niin kuin ihan selvä homma. Mahdollisesti ollaan siellä lähellä 200 000. Tietysti pitää muistaa, että kun perustetaan huoltotukikohtia ja varmistetaan alueita, niin koko ajan sitä häntää jää niin kuin matkan varrelle ja kaikki ei voi liikkeelle lähteä sitä alkupäästäkään, jotta se niin kuin huoltoketju toimii. Roomalaisillahan tämä oli niin kuin se yksi niin kuin logistiikan hienous, miten se roomalaiset pystyi siihen, mihin ne pystyi, niin oli näin, että ne kykeni niin kuin rakentamaan tämmöisiä huoltotukikohtaverkostoja, että paljon se oli, mutta yli 100 000 sotilasta joka tapauksessa mahdollisesti ollaan siellä 200 000 armeija, joka on oikeasti koottu tätä Partian valloitusta varten. No, niin tämä Marcus Antonius tietää sen, että minkälainen vihollinen nyt on vastassa. Partialla ei ole mitään suurta pysyvää armeijaa, se on feodaalivaltio, jossa nämä alueet on hyvin itsenäisiä toisistaan. Tämä Media Atropane on käytännössä Arsakidi-dynastian vasaalivaltio roomalaisten näkökulmasta käsin, ja niin kuin eri alueilla on ne omat paikalliset sotajoukkonsa. Partian kuninkaalla on se oma lähipiiri, mutta ei ole mitään olemassa partialaisia legioonia. Eli jos Rooma pystyy nopeeseen iskuun, niin pystytään yllättämään vihollinen ennen kuin partialaiset saa sotajoukkonsa käsiin. Ja Marcus Antonius tekee ratkaisun tässä hyökkäyksessä, joka onnistuessaan, se olisi varmaan todettu, että Marcus Antonius oli strateginen nero, joka haistoi mahdollisuuden ja onnistui siinä, mutta koska siinä epäonnistuttiin, niin tätä pidetään hänen suurena virheenä. Hän nopeuttaakseen joukkojen marssia, hän hylkää kuormastot ja sotakoneet ja laskee tämmöisen nopean, yllättävän iskun massiivisen voimankäyttöön, että niin kuin tällä saadaan se voitto. Atropaneen pääkaupunki, Media Atropaneen pääkaupunki vallotetaan ja siitä edetään sitten sinne Partian eli Iranin sydänmaille. Homma on selvä. Ja hyökkäys onnistuu, yllätys onnistuu. Partialaiset ei ehdi reagoida siihen juuri sillä tavalla, kun Marcus Antonius toivookin. He etenee Media Atropaneen pääkaupunkiin, mutta nämä perhanan atropaneelaiset rupeavat tappelemaan roomalaisia vastaan. Kaupungin portit lyödään kiinni ja niin kuin taistelu alkaa. Ja Marcus Antonius on just siinä tilanteessa, missä ne partialaiset oli aikaisemmin ollut. Eli hänellä on kevyt, nopea armeija ilman sotakoneita ja kuormastoja. Ja partialaiset ja piirittämässä vahvasti linnoitettua kaupunkia 800 kilometriä omille maille matkaa. Niin, nykyisen Iranin alue, Pohjois-Iranin alue. Ja partialaiset tekee, minkä he parhaiten osaavat, liikkuva sodankäynti, sissisota pystyyn, ja tuhoavat tämän Marcus Antoniuksen kuormastot, ja nämä armenialaiset toteaa tässä vaiheessa, että nyt on syytä minimoida tappiot, ja armenialaiset nostaa kytkintä, minkä roomalaiset näkee petoksena tietystikin tässä tilanteessa. Jotkut syyttävät, että tämä on se syy. Armenialaisilla nimittäin oli sitä ratsuväkeä paljon ja heillä oli raskasta ratsuväkeä, mutta myöskin näitä ratsunjousiampuja jalkaväessä aika mitätön osuus. Ei edes yhden legiona vertaa jalkaväkeä, mutta iso ratsuväkiarme. He vetäytyy siitä sitten kotiseudullensa ja roomalaiset jää sitten sinne syvälle vihollisalueelle. Ja tästäpä sitten alkaa tämä niin kuin roomalaisten vetäytyminen sitten niin kuin kohti kotiseutuja talvista Kaukasusvuoristoa kohti. Ja niin kuin sieltä Iranin Azerbaidžanin alueelta, joka on muuten semmoista aluetta, että siellä ihan se talvi on tänäkin päivänä ihan oikea ja kunnollinen, eikä tarvitse kauhean korkealle vuorillekaan mennä. Ja tämä on sellainen, mistä meillä on sitten säilynyt paljon paljon, mutta useita mainintoja tästä kolmannesta gallialaisesta, joka kunnostautuu tässä peräytymistaistelussa pelastaen nämä niin kuin roomalaisten vetäytyvät joukot hankaluuksista. Ja Marcus Antonius henkilökohtaisesti johtaa taistelua. Tämähän on semmoinen näitä viimeisiä antiikin ajan sotapäälliköitä, Julius Caesar ja Marcus Antonius, ihan näitä viimeisiä, jotka itse taistelee siellä rivimiestensä joukossa. Julius Caesar oli kuuluisa siitä, ja se oli yksi syy, miksi miehet häntä seurasikin taistelukentälle, koska hän itse otti niitä henkilökohtaisia riskejä. Marcus Antonius taas vielä rämäpäisempi kaveri myöskin itse
taisteli siellä sitten. Ja tämä 3. gallialainen kunnostautui sitten näissä taisteluissa. Ja tämä on se niin kuin yksi syy sitten siihen, miksi niin kuin siinä ensimmäisessä pätkässä tämä Tacitus toteaa siinä, että Marcus Antoniuksen johdolla niin on lyönyt partialaiset, vaikka se sotaretki menee Hutelikkoon, mutta tämä 3. gallialainen kunnostautuu siellä. Sitä ei taistelukentillä siellä lyödä ja se saa voittaa taisteluita, vaikka niin kuin sota hävitään. No, tämä on kuitenkin niin kuin roomalaisille aikamoinen katastrofi sitten tämä Kaukasuksen kautta palaaminen. Tämä ymmärrettävistä syistä ne välit niiden armenialaisten kanssa ei aivan sydämelliset tässä niin kuin ole. Ja Rooman armeijasta tuhoutuu todennäköisesti noin 1/3 tai jopa enemmänkin. Ja tällä on myöhemmälle tapahtumille aika isoja vaikutuksia, koska nämä on suurelta osin näitä Marcus Antoniuksen parhaita joukkoja. Rooma on suistumassa sisällissotaan ja loppunäytökseen tämän tasavallan historiassa, ja Marcus Antonius sen näkökulmasta haaskaa näitä joukkoja ja resursseja sitten idän sotaretkellä. Rahasta tämä ei kiinni ole tosin, koska Marcus Antonius on tässä läheisissä väleissä Egyptin kuningattaren Kleopatran kanssa, ja heillä on jo sitten omat tavoitteensa. Välimeren piirin vaurain valtakunta, kyllä rahaa löytyy sotajoukkojen varustamiseen, mutta niitä kokeneita roomalaisia legioonia ei pökästäkään lyhyellä varoitusajalla pystyy. No, tämä 3. gallialainen sitten tässä vaiheessa nyt sitten niin kuin kasvattaa juurensa sitten tai alkaa kasvattamaan sinne Lähi-idän suunnalle ja nykyisen Syyrian tai Syyrian alueelle, siis se on Syyrian provinssi, siis Assyriasta tulee, siitä on vaan se semmiläinen artikkeli poistettu ja saahan se Syyria, ja tämä gallialaiset jäävät sitten sinne. Tämä alkaa Marcus Antoniuksen toimesta, hän täydentää näitä joukkoja niin täältä idästä värvätyillä joukoilla, ja tiedämme sen, että tätä 3. gallialaista täydennetään nimenomaan syyrialaisilla joukoilla. Tämä sisällissodan loppunäytös tosiaan on sitten lyhyt ja verinen. Kleopatran ja Marcus Antoniuksen joukot kohtaa sitten Octavianuksen sotajoukot. Tosin Octavianus on siinä mielessä fiksu mies, että hän ei itse sotajoukkoja johda, vaan antaa sen pätevämmille, ja nämä lyödään. Loppujen lopuksi sitten Egyptin valloitetaan ja niin edelleen. Ja tämä legioona, 3. gallialainen sitten, vaikka se on vihollisen puolella, se kärsii raskaita tappioita näissä taisteluissa. Itse asiassa se on myöskin näissä Marcus Antoniuksen rinnalla pysyvistä joukosta niitä, mitkä ei puolta vaihda, mutta että tämä legioona on sen verran kunniakas. Roomalaisillahan oli usein tämmöinen tietty arvostus hyviä vastustajia kohtaan. Tosin se ei aina ulottunut sitten siihen, miten heidän päälliköitään kohdeltiin, mutta että hyvä vastustaja, kunniallinen vastustaja, hyvä ja kunniallinen vastustaja, mutta kun Octavianus sitten siirtää tämän Rooman armeijan rauhan aikaan ja lakkauttaa suuren osan näistä legioonista, niin tätä 3. gallialaista ei lakkauteta. Sehän on hänen adoptioisänsä perustamaan legioona, joka sitten nyt ei sinänsä moneltakin tontilta katsottuna ole mitään kauhean rikollista sotilaiden näkökulmasta tehnyt, kun nämä olosuhteet ovat olleet, mitä ovat olleet. Mutta tämä sijoitetaan sitten sinne itään. Tämähän on aikakausi, jolloin se Rooman ote vähitellen siellä Levantin alueella tiivistyy. Roomahan vähitellen nielasee siitä nämä itäisen Välimeren alueet. Aikanaan aikaisemmin Seleukideja vastaan käydyssä sodassa ensimmäisen jalansijan saa, ja sitten tämän Augustuksen aikaahan nämä juutalaisalueet otetaan sitten käytännössä klienttihallinnon alaisuuteen, vaikka nimellisesti ovatkin itsenäisiä.
No, tästä alkaa sitten se, että tämä legioona niin kuin hyvin nopeasti niin kuin syyrialaistuu. No sen voi laskea, jos ajattelee palvelusaikoja, kauanko sinne menee. Siellä on toki niin kuin upseeristohan Roomassa niin kuin kiertää se ylin niin kuin mitä me sanottaisiin esikuntaupseereiksi, niin hehän kiertää valtakunnan laidalta toiselle. Se on tietysti sitten mitä on, ja jonkun verran sitten muitakin, mutta se lähes kaikki tulee sitten nimenomaan Syyrian alueelta, ja näistä tulee tunnettuja siitä, että ne palvelee tätä itäistä auringonjumalaa Baalia. Ja nämä auringonjumalakultithan on tuossa ensimmäisellä vuosisadalla alkaen. Ne on sellaisia, niin kuin, mitä alkaa, niin kuin, ne vahvistuu ja leviää Rooman valtakunnan. On tämä Baal, joka on nimenomaan niin kuin Syyrian alueen jumala. Sitten roomalaisillahan on itselläkin tämä auringonjumala, Sol Invictus, tai oikeastaan auringon personifikaatio, voittamaton aurinko, jonka päivää roomalaiset viettää 25. joulukuuta, jolloin talvi kääntyy roomalaisen uskomuksen mukaan kohti valoa, ja sitten itäisten perua oleva Mitra. Mutta tämä kolmannen gallialaisen väki sitten tunnetaan tästä eteenpäin niin kuin syyrialaisena, jotka on tämän auringonjumalan Baalin palvojia. Heillä alkaa olla aika nopeasti aika semmoinen hurja maine sitten siinä. Nimittäin tässä tulee sitten tämä hyvä esimerkki tästä niin kuin roomalaista divide et impera-politiikasta. Nimittäin naapurustosta löytyy hyvin sopiva alue, minne nämä Baalin palvojat voidaan sijoittaa, ja suurin osa legioonasta, mitä ilmeisesti siirretään juutalaisalueelle tai näiden välittömään läheisyyttä. Juutalaisalueethan on levottomia roomalaisesta näkökulmasta katsoen, ja siellä käydään niin kuin vääntöä ja sotaa. Herodes Suuri, hänen valta-asemansa vakiinnuttamisessaan itse asiassa tämä kolmas gallialainen on ihan avainasemassa. Näitä syyrialaisia ei harmita se juutalaisten kurmottaminen ja järjestyksen pito siellä. Ja tämähän nyt hassusti edes pahoittaa. Tämä ei niin kuin harmita tämä juutalaisten pistäminen järjestykseen, ja siihen rooliin he sitten jääkin, kun Rooman provinssi sitten Juudeasta sitten vuonna 6 ajanlaskun alun jälkeen tehdä. Tosin roomalaiset antaa sitten tiettyjä myönnytyksiä, ja myöskin juutalaisille ei se ole pelkästään kovaa kuria. Nämä Rooman sotajoukot ei siellä näitä kotkiansa tai muita epäjumalten kuvia kantele. Rahat, mitä siellä lyödään sitten Rooman järjestelmässä, siellä ei sitten ihmisen kuvia ole, vaan uskonnollisesti sopivia kuvia ja niin edelleenkin, mutta tämä on niin kuin hyvä esimerkki, tämmöinen mikrotasoesimerkki tästä, että miten roomalaiset käyttää niin kuin keskenään vihamielistä porukkaa sitten siinä kurinpidossa, tai ainakin sellaisia, millä ei ole mitään oman tunnon tuskia toimia tarvittaisiin sitten häikäilemättömällä tavalla. Ja vastaavasti sitten myöskin on siinä sekin puoli, että sotilaskapina ei sitä paikallista tukea saa, jos ne paikalliset eivät niistä sotilaista perusta. Mutta sitten tämä tilanne sitten jollain aikavälillä alkaa rauhoittumaan, tosiaan roomalaiset maltillistaa toimintaansa ja juutalaisten kapinan mieliala ainakin niin painuu sinne pinnan alle. Mutta se Armenia nousee taas sitten kysymyksenä tuossa niin kuin Rooman ja Parthian välillä uudelleen. Armeniahan on siis paljon suurempi valtakunta kuin mitä nyky-Armenia on. Ja siitä tulee semmoinen kiistakapula. Tämä Augustus tosiaan sai Parthian kanssa rauhan sovittua, mutta se konflikti sitten alkaa uudelleen, ja keisari Neerolla on nämä itäiset tavoitteet taas. Ja taas se tavoite on keisari Aleksanteri suuren jalanjäljissä Persian valtiaksi ja kohti Intiaa. No, mutta se kuivahtaa siihen, että tosiasiallisesti siellä ruvetaan taistelemaan vaikutusvallasta Armeniasta.
sehän Armenia on myös strategisesti tärkeää, että Armenian kautta pystyy kumman tahansa kimppuun käymään menemättä sen hankalien Mesopotamian alueiden läpi. Ja siinä käydään sitten sotaa, jossa sitten keisarivallalle epätyypillisesti kenraali Korbulolle annetaan hyvin vahvat oikeudet rekrytoida joukkoja idässä ja koota sotajoukkoja ja komentaa niitä. Keisari Nerohan ei itse ole mikään sotilas, niin ymmärtää sen, että parempi ammattilaisille se antaa. Ja siellä käydään brutaali kamppailu tämän Armenian hallinnasta, ja se päättyy sitten tällaiseen uuteen roomalaisten suurhyökkäyksen vuonna 1963, jossa tämä kolmas gallialainen on jälleen kerran avainasemassa, ja voimme olettaa, että se perussyy on taas siinä se, että he tuntevat vihollisensa ja tuntevat ne olosuhteet, ja sitä kautta sitten ovat kykenempiä toimimaan. Ja syntyy sellainen tilanne, että roomalaiset tosiaan vallottaa tämän Armenian pääkaupungin, ja on periaatteessa mahdollisuus edetä pidemmällekin, mutta sekä Parthia että Rooma toteaa, että nyt on se kompromissin paikka, että roomalaiset tajuaa, että nyt voi kotiuttaa ne voitot, jos saadaan neuvottelutulos aikaiseksi, ja parthialaiset taas ei luota siihen, että he pystyvät nyt kolmatta kertaa niin kuin saamaan tämmöisen murskavoiton tosiaan roomalaisista, ja molemmat osapuolet taipuu sitten rauhaan. Nero esittää tämän tietysti voittona, mutta se sopimus on sellainen, että Armeniasta tehdään puskurivaltio, se tunnustaa Rooman ylivallan, parthialaiset kuitenkin nimittää sille kuninkaan, joka vastaanottaa kruununsa Rooman keisarilta. Ja se kuninkaaksi tulee sitten Tiridates, joka on Arsakidi-dynastian prinssi. Ja tämä näyttäytyy molemmille näille suurvalloille niin aika hyvälle kuviolle, koska niin kun parthialaiset saa sinne sitten oman miehensä valtaan ja sitä kautta Armenian kytkettyä itseensä, ja roomalaiset saa sitten puolestaan tämmöisen uuden vasallikuninkaan. Roomalaiset historioitsijat tosin kyllä tuomitsevat tämän sillä, että nyt se Nero antoi sen parthialaisille tämän Armenian. Se on niin kuin se näkemys, mikä Roomassa tulee, koska se on kuitenkin Arsakidin prinssi, mikä sinne valtaan nostetaan, mutta tarina ei olekaan ihan niin yksinkertainen. No, tämä Tiridates puolisoinen matkustaa sitten Rooman valtakunnan läpi tänne keisarin Neron luo, joka on yksi näistä antiikin historian tämmöistä hyvin dokumentoiduista valtion vierailuista, josta löytyy useammastakin lähteestä. Tämä Tiridates oli zarathustralainen pappi, ja hänen mukanansa tuli näitä zarathustralaisia pappeja, eli persiaksi maageja, myöskin länteen. Ja on mahdollista itse asiassa, että tämä niin kuin Itämaan tietäjien tarina näistä näin kytkeytyy tähän näihin zarathustralaisiin maageihin, mitä on ollut sitten Rooman valtakunnassa liikenteessä sitten. Mutta retkue, mikä sitä lähtee etenemään, niin on suuri, 3000 parthialaista ratsumiestä, sitten hoviväkeä, Tiridaten vaimo, pari veljeä, lapset ja sitten muuta lähipiiriä. Ja se, mitä Rooma ja Parthia ei kumpikaan ilmeisesti oikein laskelmoinut, oli se, että tämä Tiridates, vaikka hän on Arsakidin prinssi ja lähtökohtaisessa alisteisessa asemassa sinne katsoen Parthian valtakuntaa ja vasaali Roomalle, niin hänhän saa tässä nyt sitten sen oman valtion. Ja näistä Arsakideista itse asiassa tuleekin tämmöisiä armenialaisia patriootteja, niin kuin vähän yksinkertaistaan sanottuna. Tämä tuo Armenian taas niin kuin tosiasiallisesti itsenäisenä valtiona niin kuin maailmankartalle. Ja Tiridates jo itse alkaa toimia hyvin, hyvin itsenäisesti. Tämä matkusti Roomaan ja tosiaan herätti hämmästystä ja kummastusta. Hän oli zarathustralainen pappi, niin uskonnollisista syistä ei meren yli kulkenut. Eli heillä on tämä uskomus siitä, oli uskomus siitä, että niin kuin meri saastuu tällä tavalla, siellä rituaalisesti puhasta mennä, niin hän kulki sitten niin kuin maareittejä pitkin sitten Roomaan.
tämän saattuensa kanssa ja mennen tulleen sitten pysähtyi myöskin, tai paluumatkalla pysähtyi sitten ihmettelemässä myöskin nähtävyyksiä ja muuta vastaavaa ja tapasi sitten niin tämän keisari Neron ja näiden tapaaminen meni mitä erinomaisemmalla tavalla itse asiassa ja tämä Tiridates puolisoineen ei suostunut keisari Neron luo tullessaan sitten luopumaan miekoistaan. Ja kompromissi oli se, että ne sitten vyötettiin, kiinnitettiin niin, että niitä huotarista saanut, mutta Nero arvosti tämmöistä ylpeyttä sitten ja järjesti isot juhlat sitten Tiridaten kunniaksi ja roomalaisia myöskin hämmästytti se, että hänen mukanansa ja rinnalla ratsasti niin kuin hänen vaimonsa, joka ei tiaraa kantanut, vaan ratsasti kypärä päässä. Ja roomalaiset olivat vähän ihmeissään sitten näiden parthialaisten kanssa, mutta Parthia-historiassa näitä naissoturihahmoja ja Persia-historiassa on niin kuin koko joukko ollut, että siellä se ei ollut mikään niin kuin erityinen seikka sinänsä. Mutta roomalaiset ei ollut tuollaisen niin kuin julkisen näyttäytymisen tuossa vaiheessa tottuneet sitten, että hallitsijoiden puolisot olisi ollut noin näkyvillä. Myöhemmillä keisareillahan Roomassa kyllä oli hyvinkin näkyvästi naiset mukana. No Arsakidit hallitti sitten Armeniaa tämän jälkeen niin 400-luvulle saakka. 420-luvulla persialaiset vallotti Armenian. Eli ne kesti nämä Armenian Arsakidit 200 vuotta kauemmin kuin nämä parthialaiset sitten. Heidät syrjäytti sitten nämä persialaiset. 220-luvulla Sassanin suvun persialaiset syrjäytti tämän parthialaisdynastian ja nousi valtaan. Arsakidien johdolla myöskin Armeniasta tulee maailman ensimmäinen kristitty valtio, kun kristiuskosta 301 tulee valtion uskonto sitten. Ja tämähän Neron rauhansopimus oli aika hyvä, noin niin kuin jos ajatellaan ihan kansainvälistä politiikkaa tämänkin päivän näkökulmasta, että sotatoimet Parthian kanssa konfliktit lakkasi noin 50 vuodeksi. No, tämä Neron kolmas gallialainen sitten siellä idässä, sen kiirushan ei tähän loppunut. 66 käynnistyi suuri kapina Neron hallitsija aikana siis Juudeassa ja Jerusalem menetetään. Ja mitä ilmeisemmin tämä kolmas gallialainen kärsii tässä vaiheessa jo merkittäviä tappioita ja viimeistään siinä vaiheessa, kun se osallistuu roomalaisten epäonnistuneeseen yritykseen vallottaa Jerusalem takaisin. Tämä kolmas gallialainen saa selkänsä ja vetäytyy Syyriin. Siis se kärsii mitä ilmeisimmin niin raskaita tappioita, että niin kuin lakkaa olemasta tämmöinen laajoihin sotatoimiin kykenevä yksikkö, ja tämä vaikuttaa olevan jonkinmoinen niin kuin nöyryytys tälle sotilasyksikölle. Ja Juudean kapina on Roomalle hyvin kiusallinen, ja se on separatistinen kapina. Rooman näillä alueillahan niin kuin tyypillistä oli, että siellä sen valloituksen jälkeen niin kuin siinä jonkun aikaa voi olla niitä levottomuuksia, mutta semmoinen separatistinen liikehinta oli harvinaista. Mutta siinä mielessä tämä Juudean kapina oli poikkeuksellinen, että 60 vuotta sen jälkeen, kun se on ollut provinssina, niin tulee tämmöinen laaja kapina, ja roomalaiset heitetään pois Galilean ja Judean alueelta. Siinä on kaksi historiallista valtakuntaa. Ja tämä kolmas gallialainen lähetetään sitten Lähi-idästä pois, ja tämän idässä oleva merkittävin roomalainen komentajakenraali Vespasianus niin alkaa sitten keräämään näitä joukkoja ja valmistautumaan sitten vastahyökkäyksen tänne Galilean suunnan. Täällä lähdetään Tonavan rannalle, sinne joka muodostaa siellä Balkanin pohjoispuolella tämän Rooman valtakunnan rajaan. Siellähän alkaa sieltä nykyisen niin kuin Unkari-Ukraina-akselilta alkaa se Euraasian mantereen läpi menevä tämmöinen Arojen vyöhyke, joka on tämmöinen paimentolaisten
niin kuin alue, jossa sitten kun jotain tapahtuu jossain, niin hyvin nopeasti ne vaikutukset tuntuu kaukana idässä ja lännessä. Ja tämän Eurasian mantereen keskiosien tämän paimentolaisvyöhykkeen alue, tämähän on ollut näille vakaille, vanhoille kaupunkikulttuurivaltioille niin kuin tässä vaiheessa pitkään riesää ja tulee kauankin olemaan. Ja ne niin kuin kuohunnat, mistä myöhemmin puhutaan, tulee nämä kansainvaellusajat ja myöhäisantiikina hunnit ja kumppanit, niin tämä pulputus niin kuin alkaa siellä nyt tässä vaiheessa jossain määrin. Siellä on tämmöinen sarmatialaisten heimokonfederaatio, jonka järjestäytyneisyydestä on vähän niin kuin erimielisyyksiä, mutta siis tämmöinen heimokonfederaatio Rooman valtakunnan rajojen tuntumasta ulottuu sinne niin kuin nykyisen Ukrainan kautta Venäjän alueelle. Se on iso heimokonfederaatio, ja yksi näistä heimoista, roksolaanit, siinä kokeilee näitä Rooman rajoja. Tässä vaiheessahan ja vielä toista sataa vuotta tämä Rooman rajakontrolli perustuu siihen, että jos sitä hyökkääjä tulee, niin välttämättä sitä ei pystytä torjumaan, mutta niin kuin kostohyökkäys on ankara. Mutta se alkaa jo se kuohunta tuntumaan. Mutta tämä kolmas gallialainen lähetetään sitä rajalle, joka on tällainen levoton. Siellä on vihamielistä liikehintää, mutta joka oletusarvoisesti kuitenkin pitäisi mahdollistaa se, että lepo ja uudelleen varustautuminen, joukkojen koulutus ja paluu niin kuin normaaliin. No, nämä saapuu viimeistään alkuvuonna 68, tosin todennäköisesti aikaisemmin. On hankalaa ajatella, että nämä olisi nämä syyrialaiset marssineet talvella tai mistäpä sen tietää, mutta ihan viimeistä alkuvuonna 68 tämä gallialainen siellä joka tapauksessa paikalla on, ja niihin siinä on niin kuin käymässä, että siellä Tonavan takana niin kuin kuohuu. Nämä roksolaanit, jotka on se lähiheimo, hyökkäilee niille Rooman valtakunnan alueille ja niin kuin tuhoaa ja ryöstelee niillä alueilla. Ja tuossa näkyy sitten, se on Rafanean tukikohdasta suurin piirtein sinne, minne tämä kolmas gallialainen sijoitetaan. Ja ne siellä kerkee olla ehkä vuoden päivät suurin piirtein, kun käydään sitten niin kuin suuri taistelu helmikuussa 1969. Tämä Tonavan varren ongelma on se, että nämä roomalaiset niin kun pystyy sitä vartioimaan ja suojaamaan sen verrattain hyvin niin kauan kuin se Tonava on sulaa. Silloin sieltä ei niin kun ylipäästä, mutta silloin jos se jäätyy, niin siitä ylipäästään. Ja silloin kun se ei jäädy, niin me puhutaan tuhansien kilometrien mittaisesta rajasta. Eli se joen ylittäminen huomaamatta on täysin mahdollista. Ja niinhän siinä sitten käy sillä tavalla, että tuossa talvena 68-69 nämä sarmaattien roksolaanit ylittää sen Tonavan ja ryhtyy ryöstelemään siellä laajoja alueita ja aiheuttamaan suurta tuhoa. Mutta nämä kolmannen gallialaisen sotilaat pystyy reagoimaan tähän. Heillä on ratsuväkeä tiedustelijoina ja taas tämä kokemus ratsuväkiarmeijoita vastaan taistelemisesta ja ymmärrys niiden nopeudesta ja muusta. Tämä kolmas gallialainen yllättää nämä roksolaanit niin Tonavan lähettyvillä ja tuhoaa tämän suuren armeijan. Lähempänä 10 000 on todennäköinen tämä vahvuus. Siis puhutaan suurimmasta armeijasta, mikä siitä raja yli on tullut. Semmoisesta, mikä on selkeästi ollut semmoinen, että jos ne olisi onnistuneet siinä ja palanneet ryöstösaaliin kanssa takaisin, niin olisi lisää ollut luvassa. Ja tämä on kolmannelle gallialaiselle tämmöinen kunnianpalautus myöskin sen Juudean tappioiden jälkeen ja suuri voitto myöskin sotatoimissa. Ja parisenkymmentä vuotta tuo sektori saa sitten ollakin rauhassa, mutta nämä samat roksolaanit itse asiassa 90-luvun alussa kyllä tuhoaa yhden näistä alueen roomalaista legioonista. Mutta
mitä tässä sitten on samalla tapahtunut, niin Roomassa niin kuin ympärillä kuohuu, ja tämä idän joukkojen komentaja Vespasianus on yksi näistä Rooman mahtavimmista miehistä. Neron asema on tukala, hänen loppukautensa se alkaa mennä niin kuin yhä itsevaltaisemmaksi se homma, ja niin kuin hänen toimintansa ei nauti sotilaiden kannatusta, ei nauti senaattorien kannatusta, kansansuosiota keisarilla toki näiden suurten huvitusten järjestämisen myötä on, mutta tämä keisarin asema alkaa käymään huterammaksi ja huterammaksi. Ja mikä tässä on pieni suuri asia on se, että nämä kolmannen gallialaisen miehet on tämän komentaja Vespasianuksen väkeä sieltä idästä ja tuttuja, ja hän alkaa tehdä tämmöistä niin kuin propaganda- ja PR-työtä näiden Balkanin legionien keskuudessa. Siinähän välittömässä läheisyydessä on näistä Rooman legionista normaalitilanteessa 7 sijoitettuna, niin kuin, mille he tulee. Nyt en 68 tilannetta suoraan sanottuna tiedä, mutta normaalitilanteessa siellä olisi 7 legioonaa verrattain lähellä. Ja nämä alkaa niin kuin tehdä työtä tämän komentajan, lobbaamaan tämän Vespasianuksen asiaa. No, seuraa sitten niin sanottu 4 keisarin vuosi. Vaikka rajoilla vähän kuohuu ja Juudeassa kapinoja, niin tämähän on sitä Pax Romanaa, jolloin suuri osa valtakunnasta saa olla hyvinkin rauhassa, mutta tapahtuu tällainen levoton vaihe, joka rajautuu 2 vuodelle. Huhtikuussa tämän nykyisen Ranskan pohjoisosissa olevan Gallia Lugunesiksen kuvernööri Vindex nousee kapinaan keisaria vastaan. Ja niin kuin, tämä on hyvin vakava juttu. Mutta tämä murskataan. Siitä naapurista Reinin varrelle sijoitetut legioonat lähtee marssimaan, murskaa tämän kapinan. Mutta mitä siinä tapahtuu, että nämä legioonat ei pysähykään siihen, vaan matka jatkuu kohti Roomaa. Ja Vindexin kanssa yhteistyössä tuolla nykyisen Katalonian, siis Barcelonan alueella oleva Hispania ja Tarraconensiksen kuvernööri Galba nousee kapinaan huhtikuussa. Tämä on se kaveri, joka nyt perustaa sen omaa nimensä kantavan 7. legioonan myöskin sitten siinä. Ja suoraan lähtee semmoinen dominoefekti käyntiin. Tämä Galbaan liittyy laajoja alueita ja näitä nimenomaan Rooman läntisiä legioonia. Keisarin Nero tajuaa, että nyt on korttitalo romahtamassa, ja sen niin kuin tällainen juoni kerrotaan Pretorianikaartille, että keisari on painut Egyptiin, saatetaan Pretorianikaarti sekaisin, ja keisarin Nero julistetaan tällaiseksi yleiseksi valtion viholliseksi kesäkuussa. Nero ei osaa oikein tässä tilanteessa niin toimia. Hän siis pakenee jonnekin Rooman kaupunkialueelle, niin pakenee palatsialueelta, ei yritäkään ottaa niin hommaa komentoonsa. Hän ei ole mikään niin sotilasjohtaja ja muut. Ja kun senaatti hänet valtion viholliseksi julisti, niin seuraavana päivänä Nero tappaa itsensä. Ja pretorianit on kaupungissa ilman keisaria. Germanian legioonat marssii kaupunkia kohti, ja senaatti julistaa tämän Hispaniassa kapinan nousseen Galban keisariksi, joka hän polveutuu tästä ensimmäisen keisarin, on etäistä sukua Octavianuksen puolisolle, ja sitä kautta on jonkinmoinen kytkös siihen dynastiaan. Hänet julistetaan keisariksi, mutta nämä Germanian legioonat taas ei tunnusta tietenkään tätä, ja he huuttaa omaksi keisarikseen sitten tämän Vitelliuksen, joka on tämä Reinin alueiden legionien komentaja. Eli Roomassa onkin sitten Neron kuoleman jälkeen 2 kaveria jo huudattanut itsensä keisariksi. Galballa on senaatin tuki ja läntisten alueiden tuki, ja sitten Vitelliuksella nämä Germanian legioonat, Rooman monia parhaita joukkoja. No, Pretorianikaarti sitten kun tämä Galba saapuu sinne Roomaan, niin
tällainen kaveri kuin Otto lahjoa Pretorianin kaartin murhaamaan tämän. Ja yllätys, yllätys, kaarti huuttaa sitten tämän Otton keisariksi, mutta tässä vaiheessa nämä Vitelliuksen Reinin alueen joukot on jo paikan päällä, ja Pohjois-Italian Cremonan lähellä käydään taistelu, jossa sitten nämä Otton joukot lyödään. Ja samaan aikaan siellä Balkanin suunnalla 3. legionan tyypit loppaa tämän Vespasianuksen puolesta, joka kokoaa siellä sitten oman armeijansa. Sattumalta hyvä tuuri, hän oli siellä Juudeassa sotimassa ja iso sotaretki oli käynnissä ja valmis armeija, niin nämä Egyptin ja idän legionat huuttaa sitten tämän Vespasianuksen keisariksi, mikä tietysti sitten 3. gallialainen tunnustaa siellä sitten ja saa mukaansa nämä Dalmatian alueen ja Moesian alueen legionat. Ja Juudean sota jää sitten Tituksen hoitoon Vespasianuksen pojalle, jonka jäljiltä on Roomassa sitten tämä triumfikaarikin, jossa sitten tämän Jerusalemin temppelin saalista kannetaan siellä sitten, ja Vespasianus marssii sitten länteen. Ja näissä taisteluissa sitten tämä 3. gallialainen taas sitten kunnostautuu. Cremonan lähellä käyvään taistelu, jossa Vitelliuksen joukot lyödään. Nämä 3. gallialaisen joukot on näissä taisteluissa avainasemassa, ja Pohjois-Italiassakaan syyrialaisia ei kainostuta tarttua toimeen. No, nämä marssii sitten Rooman saakka, loppunäytössä käydään itse asiassa Rooman kaupungissakin, ja tämä Cremona ryöstetään. 3. gallialainen ryöstää Cremonan. Tämä itse asiassa tämä ensimmäisen vuosisadan nämä puolenvälin tapahtumat. Tämä Cremona on kaupunki, joka lottoo näissä Rooman tasavallan myöhäisajan ja keisariajan alkuvaiheen näissä sisällissodissa toistuvasti väärin ja jo kärsii näistä pahoja. Tämä tuhoaa näitä vanhoja etruskikaupunkeja pahoin. Nämä syyrialaiset ryöstää sitten tämän Cremonan ja sieltäpä jatkuu sitten matka kohti etelää, ja siellähän sitten hyökätään myöskin Roomaan, mutta Roomaa ei tarvitse vallottaa. Ne Vitelliuksen porukalla ei ole sellaista sotilasvoimaa, joka pystyisi estämään sitten tämän kaupunkiin etenemisen. Ainoa taistelu käydään sitten siellä, että Pretorianin kaarti, jolla on oma linnoitus siinä kaupungin kupeessa, niin kun se taistelee sitten kyllä, ja siellä tämä 3. gallialainen ja nämä muut legionat kunnostautuu, mutta tämä 3. gallialainen sitten alkaa sitten tämän Vitelliuksen kannattajien ryöstelyn. Ja tämä syyrialaisten meno on sen verran hurjaa, että heidät sitten päätetään siirtää pois Roomasta, sitten kun se homma on taputeltu, ja heidät siirretään tuonne Kampanjan alueelle. Capuan kaupunki itse asiassa, jos tarkkoja ollaan. Ja tämä alue on sellaista, mikä asettuu Vitelliusta tukemaan, niin käytännössä talveksi sitten ne rellestämään ja tekemään mitä huvittaa rangaistuksena sitten sisällissodassa väärälle puolelle asettumisesta. Mutta tämä on jos Rooman sotilashistoriassa katsotaan niitä, että ketkä sotilaat on netonnut paljon sodankäynnissä, niin se keisarin kuuluisa 13 kyllä sai valtavasti saalista, mutta tämä on se reissu, millä tämä 3. gallialainen rikastuu. Ja se palaa sitten Syyriaan, ja viimeistään tässä vaiheessa nyt siitä Rafaneasta tulee sitten, tämän jälkeen meillä on siis tietoa, että siellä se 3. gallialainen sen esikuntapaikka on, mutta on meillä syytä olettaa, että todennäköisesti ne on sillä alueella ollutkin. No tämä on se ehkä, tai siis ei ehkä, vaan on se, missä se 3. gallialainen nyt sen kunniansa päivät kokee ratkaisemassa Rooman sisällissotaa, ja nimenomaan se, että nämä Dalmatian ja Moesian legionat liittyy sitten tämän Vespasianuksen tukijoiksi, ja sitä kautta tästä sisällissodasta ei tule mitään pitkää. Että sotilaallinen voima on niin ratkaisevalla tavalla heilahtaa sitten tämän idän hyväksi. Ja miehistä tulee rikkaita. No, seuraava kerta sitten onkin vielä kertaalleen. 3. gallialainen pääsee keisaria tekemään, ollaan jo Pax Romanan jälkeisessä aikakaudessa.
Severusten dynastian loppusuoralla 200-luvun toisella vuosikymmenellä. Tämä keisari Caracalla, joka on näitä voisi sanoa, että Rooman näitä hirmuhallitsijoita, mutta joka on tunnettu sitä ediktistä, jolla kansalaisuus annettiin kaikille, niin hänethän murhattaa hyvin niin kuin typerällä tavalla ilman niin kuin mitään suunnitelmaa. Sotilas suutuspäissään tappaa Caracallan, joka on tarinan mukaan virtsaamassa tienposkeen ja sanoo jotain loukkaavaa sotilaalle, joka tuli jotakin pyytämään häneltä, ja sitten lyödään keisarin hengiltä, ja sitten tästä sitten niin kuin paikallinen korkein sotilaskomentaja nappaa itsellensä vallan. Toki on ihan mahdollista, että tämä sotilasta tehtiin syntipukkikin, mutta myöhemmät tapahtumat ei oikein tähän viittaa. Macrinus-niminen sotilaskomentaja, joka on ensimmäinen keisari, joka ei ole millään tavalla ylhäissäätyä, siis senaattorisäätyä, keisariksi nostessa nousee noin valtaan. Ja tämä on vaarallinen esimerkki myöhemmille, koska nyt tämä on kirjaimisesti kuka tahansa voi nyt nousta keisariksi, kun sattuu olemaan sopivasti paikalla. Senaatti ei mutise mitään, mutta tämä Macrinus ei tule sinne Roomaan, niin kuin perinteinen tapa on, mutta ei saa myöskään sitä idän tilannetta hallintaansa. Ja Rooma alkaa, tämä on niitä aikoja 200-luvun alkua, jolloin se Rooma alkaa niin kuin horjumaan ja nitisemään ja pahemmin. Tässä tilanteessa sitten Severusten dynastiassa oli koko joukko tällaisia mahtavia naisia, ja Julia Maesa, joka oli tämän murhatun Caracallan täti, käyttää hyväkseen sitten sitä, että tämä sotilaat on tyytymättömiä tähän tilanteeseen, ja keisari ei ota hommaa komentoonsa, ja tietenkään ei ole mitään mielenkiintoa nähdä sitä, että nyt Severusten dynastia valtansa menettää, niin Julia Maesa saa liikkeelle sotilaskapinan ja julistuttamaan tyttären poikansa Varius Avitus Bassianuksen keisariksi 218. 14-vuotiaan pojan, joka tulee aika lailla puskista, niin kuin kuolleen keisarin serkku. Ei olla todellakaan siellä linjalla, missä pitäisi keisareita tulla, mutta hänet tunnetaan paremmin nimellä Elagabalus, ja oli Emesan, eli Syyria Homsin kaupungin auringonjumala ylipappi, ja siis samaa kulttia kuin nämä kolmannen legioonan, kolmannen gallialaisen nämä sotilaatkin, sen kultin ylipappi, ja hänestä huudetaan sitten keisari. Tämä on nopea sisällissodan tapainen. Käytännössä siis Macrinus ei saa sen vertaa armeijaa liikkeelle, että pretorianikohortti on ainoa, joka melkein taistelee näitä Severusten joukkoja vastaan, ja kun keisari ei itse uskalla taistelukentälle jäädä, niin pretorianikaartikin toteaa, että pitääkö tunkkinsa, ja siihen se sitten päättyy. Mutta tämä kolmas gallialainen on jälleen menossa mukana sitten heti tukemassa paikallista hallitsijaksi. Tämä Elagabalus, nämä Severusten dynastian koti on siellä Pohjois-Afrikassa, berberitaustainen dynastia. Tämä Severusten haara on sitten käytännössä niin kuin, arabi on vähän anakronismi, mutta niin kuin tulevia arabeja niin käytännössä sitten. Mutta Elagabalus on sitten kaveri, jota ei ole keisariksi millään tavalla kasvatettu, eksentrinen kaveri tosiaan, tuo tämän Roomaan vieraan itämaisen kultin. Jotkut ovat myöskin hänestä sanoneet, että hän oli transvestiitti tai transseksuaali, anteeksi, ja näin, mutta joka tapauksessa tavoilta ja käytökseltä jotain ihan sellaista, mitä roomalaiset ei pysty hyväksymään, ymmärtämään, menee miehen kanssa naimisiin ja niin kuin ihan virallisten rituaalien kautta, ja sitten nain myöskin vestanneitsyä ja yrittää tätä auringonjumalan kulttia tuoda Roomaan, tuo sinne tämmöisen Elagabaluksen pyhän mustan kiven, joka on taivalta pudonnut meteoriitti tutulle, ja nostaa sitten tämän El Gabalin, Baal sitten meille roomalaisen pantheonin pääjumalaksi. Ja pretoriaanit sitten toteaa, että tämä nyt
peli on nähty ja niin surmaavat tämän keisarin. Sitä ennen hänet on käytännössä pakotettu adoptoimaan sukulaisensa Alexander Severus seuraajaksi ja sitten tästä nyt sitten hankalasta nuoresta miehestä päästään. Ja tämäpä se loppu on sitten se, että sinne itään tämä kolmas gallialainen sitten jauhautuu. Nämä 200-luvun sodat niin murskaa tämän Rooman sotilasorganisaatio- ja koulutusjärjestelmän. Ei voi enää näitä yhtenäisiä sotajoukkoja niin pitää läjäässä. Legionat, niiden kohortit on milloin missäkin. Tämmöiset yksikkörakenteet murtuu. Mitä ilmeisin taistelee siellä idän sodissa, kärsii raskaita tappioita. Ja ilmeisesti paikalla myöskin sitten, kun tämä Rooman ensimmäinen vangiksi joutuva keisari Valerianus sitten jää persialaisten vangiksi 260. Tuossa on Shapurista kuva, mies, joka tosiaan Valerianuksen vangitsi ja siinä hänen seuraajansa Philippus Arabs niin anelee rauhaa, jonka kanssa teki nöyrän rauhaa. Shapuri siis taistelussa Shapuria vastaan kuolee yksi roomalainen keisari, yhden vangitsee ja yhden pakottaa rauhaa. Iranin historian näitä merkittävimpiä hallitsijoita. Ja tästä se suurvalta, kun nousee, ne Legiona-organisaatio ei ole entisenlainen. Piirtokirjoituksia ja muita jää, mutta katoaa sitten 300-luvulle tultaessa. Ja todetaan vielä loppuun, että tämmöinen tunnetuin kolmannen Legioonan tyyppi, mikä oli, niin oli tämä Plinius nuorempi kaveri, joka on tunnettu ja nyt historiaa yli 200 kirjan kirjoittajia, jotka on säilynyt meidän päivissä saakka, jotka hyvin kuvaa näitä aikakautensa tapahtumia, jolta on ainoa silminnäkijäkuvaus tästä Pompeijin tuhoutumisesta. Ja hän kuvailee tätä tulivuoren purkausta, että tämmöisen pinja-männyn muotoinen tuhka- ja savupilvi sieltä nousee. Ja tänäkin päivänä puhutaan Plinius-tyypin tulivuoren purkauksesta. Sitten hän oli tämän kolmannen gallialaisen sotilastribuuni, jotka on tämmöisiä nuorempia esikuntaupseereja. Roomalaisilla yleilimyksillä oli tämä kunnian polku, cursus honorum, missä niin mentiin siviili- ja sotilasvirkojen muuta pätevyytti yhä korkeampiin virkoihin, ja siihen kuului sitten tyypillistä sotilastribuunina toimiminen. Ne oli tämmöisiä kuusi tämmöistä niin kuin upseeria, jotka palveli sitten tämän legionan komentajan palveluksessa, ja legionan komentajan arvon asema nyt riippui siitä, missä se legiona oli sijoitettuna, mutta tämmöisiä esikuntaupseereja oppimassa sodankäynnistä ja sodanjohdosta, mutta myöskin tämmöisiä byrokraatteja, mitkä toimitti paljon sitten just sitä, mitä aikaisemmin sanoin siitä, että oli tämä niin kuin Rooman sotilashallinnon se siviilipuoli. Kiitoksia mielenkiinnosta. Vähän taas meni yliajalle. Tämä on jotenkin minulle hirveän hankalaa saada piettyä niin kuin ruodussa, mutta kysymyksiä olisiko tässä vaiheessa täällä tai etäläisillä? Ole hyvä. Sanoit siellä esitelmässä, että legioonalla silloin hyvä tuo lääkintähuolto, niin osaatteko sanoa, että kuinka hyvin sitä tutuaikaista kyettiin hoitamaan niin taistelussa aamuun tai sitten yhdessä aikasta? Joo. Infektiosairauksia vastaan roomalaiset oli hyvin avuttomia ja niihin oli niin kuin lähelle nykyaikaa 1800-luvulle saakka. Mutta sitten heillä oli jo paljon käytänteitä, mitkä vähensi niiden riskejä, niin kuin tämä niin kuin kenttähygienia, WC, muut mitä leirien hygienia oli niin kuin sille aikakaudelle hyviä. Mutta sitten tämmöinen niin kuin traumojen hoito, vammakirurgia, amputaatiot ja muut tästävät, nämä oli niin kuin korkealla tasolla. Ja se me tiedetään niin kuin näistä säilyneiden niin kuin mitä löydöistä niin kuin on voitu katsoa, että minkälaisia vammoja on niin kuin parantunut, ja sitten mitä me tiedetään niin kuin roomalaisesta lääketieteestä, tämä roomalaisen yksi näistä suurimmista Thales, niin idästä kotoisilla joka toimii niin kuin muun muassa gladiaattorien lääkärinä. Näistä me tiedetään, että on arvioitu, että tämmöinen niin amputaatiokuolleisuus niin oli roomalaisajalla niin alhainen, että sama taso saavutetaan
jossakin niin kuin Krimin sota, Yhdysvaltain sisällissota-akseli viiva ensimmäinen maailmansota. Et jossain siinä niin kuin ensimmäisen maailmansodan aikana ihan selvä homma, että lääketiede on kehittynyt pitemmälle. Krimin sota, Yhdysvaltain sisällissota, kiikun kaakun, jossain siinä. Että tämmöinen niin traumojen, vammojen hoitaminen oli korkeammalla tasolla kuin mitä se on myöhemmin ollut. Ja semmoinen ihan nyt mihinkään sinänsä liittymätön anekdootti, mutta tämä niin vielä löytyy Raamatusta balsamia haavoihin, siis roomalaiset puhisti haavoja ja kirurgi-instrumentteja balsamiviinietiikalla, mikä oli jotakin, niin kuin, ei tietenkään nykyaikaista antiseptiikkaa, mutta valtavan paljon parempaa kuin mitä myöhemmin. Että 1800-luvun alussa vähän karikojen voisi sanoa, että kirurgihan pyyhkäsi veitä esiliinaa ja seuraava potilas siihen että se oli niin kuin surkealla tolalla. Haavakuume oli 1800-luvulle saakka niin kuin normi, mikä oli. Että se oli, tähän uskottiin, niin kuin nyt en lääketieteen historiasta muista tätä, mutta hyvin pitkään niin uskottiin, että haavakuume ja haavojen tulehtuminen on osa paranemisprosessia, mitä muuten roomalaiset ei uskonut tähän näin. Et tiesivät, että se on silloin jo ollut jotain pieleen, mutta että, niin kuin myöhempiä alkeinen tasoista. Joo. Mitä roomalaiset oli hakemassa, kun hän niin Afrikkaan etelä? Milloin tietoja kysymystä valtiosta? Ja siellä nykyisen Eritrean ja Etiopian alueella oli Aksum, joka oli kehittynyt valtio tuossa vaiheessa, löivät rahaa. Kreikka oli heillä se diplomatian kieli myöskin niin kuin Sri Lanka ja roomalaisten suuntaan. Aksum oli kehittynyt valtio ja sieltä tuotiin niin kuin norsunluuta muun muassa roomalaisille alueille paljon. Ja niin kuin, nyt en muista, oliko osittain suitsukekaupassakin myöskin. Tämä Aksum oli vaan kaupankäynnillä vaarastunut valtio ja se oli niin kuin se seutu oli se niin kuin päämäärä, minne ne roomalaiset halusi sillä suuntaan mennä. Aksumia pidetään niin kuin nykyisen Etiopian edeltäjänä, mutta siinä on vähän semmoista katkosta, mutta antiikin aikaan siellä oli korkeakulttuuri, sitten tulee vähän semmoinen Etiopian keskiaika ikään kuin, ja sitten taas uudelleen niin kuin nousu, tai siis Etiopian tämmöinen pimeä keskiaika, mutta se Aksumin valtio oli siellä, joka oli kehittynyt. Ja. Pidetään Rooman imperiumin alkuna Karthagon hävitystä ja Makedonian valloitusta, eli noin vuotta 449 ennen Kristusta. Käytännössähän Rooma nimenomaan niin kuin ensimmäinen puunilaissota nostaa Rooman niin kuin suurvallaksi. Ja silloinhan Rooma myös sekaantuu näihin näissä puunilaissodissa, jos Kreikan alueen suuntaan ja Makedonia ja Pohjois-Kreikka vallotetaan ja vähän myöhemmin sitten alistetaan ne muutkin kreikkalaiset. Käytännössä suurvalta-aika alkaa ensimmäisestä puunilaissodasta, vaikka se Karthago sen jälkeen vielä hallitsee käytännössä lähes yhtä isoa aluetta kuin Rooma. Sittenhän siinä on kaksi suurvaltaa vastakkain, mutta että Rooma nousee puunilaissodissa niin suurvallaksi. Et ensin yhdeksi lännenvaltiaasta, toisen myötä lännenvaltiaaksi ja sittenpä se loppu onkin niin kuin helppoa Rooman näkökulmasta. No, mutta kyllä, Karthago on vastaan. Siitä se niin kuin Rooman nousee todennäköisesti suurvallaksi. Joo. Puhuin, että Norman regiona pystyy juoksumaan se 40 kilometriä verrattuna suoraan taas sitä. Joo, siis se tämmöinen niin normaalisopimus. Kyllä sitä edellytettiin. Nyt en siis heillä oli ihan tämä, niin kuin mikä on näillä roomalaisissa sotilasoppaissa säilynyt, toki aina pitää niihin suhtautua sillä tavalla, että onko ne niin kuin tavoitteita vai todellisuutta, mutta muista Ammianus vai Vegetius vai molemmat, että se löytyy ihan, siis se oli muistaakseni 30 roomalaista virstaa oli se määrä, mikä piti pystyä marssimaan roomalaisessa täyspakkauksessa ja niin kuin aloittaa taistelutoimet. Ja sitten ne marssiminen oli ihan pääjuttuja siinä. Ja kun Marius uudisti tasavallan aikana Rooman armeijaa, se rajoitti näiden kuormastojen kokoa, että niitä eläimiä ei ole valtavasti mukana, kun niille pitää ruokaa olla, niin ne legionalaiset alkoi itse kuttumaan Mariuksen muulleeksi sen takia, kun piti marssia ja kantaa itse tavaransa. Mutta että kyllä, muistaakseni se oli se 30 roomalaista virstaa, mutta tässä saattaa edetä. Mutta se oli jo tätä luokkaa, 30-40 kilometriä.
Mutta sitten niin kuin myöhempinä aikoina sitten niin kuin se ei enää roomalaisilla tällaiset onnistu. Mutta yhdessä tieverkosto ja tämä marssikyky ja ne huoltotukikohan, niin Rooman vihollisten näkökulmastahan se näytti niin kuin lähes yliluonnolliselle se kyky siirtää joukkoja rintama-alueelta toiselle, että kun ne pystyy päivästä toiseen marssimaan pitkiä aikoja, ja sitten se huoltoverkosto kun tarkoitti sitä, että se niin kuin pystyttiin oikeasti marssittamaan, niin kuin vaikka se 3. gallialainen, kun se marssitettiin Syyriasta Tonavan varrelle, sieltä Roomaan ja Kampanjasta Syyriaan, niin lukuottamatta sitä sisällissodan rellestystä siinä Capua Cremonan välillä, niin se niin kuin huolettiin koko ajan, niin kuin, että ne ei pysty niin kuin keskittymään niin sanotusti olennaiseen. Joo. Jossakin sanottiin, että Rooman legend liikkui 2 päivää, tai 2 päivää liikkui, ja 3. päivänä noin taukopäivä. Kyllä se, silloin, jos se ei ollut tämmöisestä niin kuin pakkotilanteesta, niin nehän tauotti paljon. Että se nopeus oli kaikkein paras silloin, kun lepo oli riittävästi. Ja sitten se niiden kuormaeläinten nopeus on myöskin itse asiassa oli rajoittava tekijä. Että kun jos oli vankkureita, niin käytännössä ne härät oli se tärkein vetoeläin ja sitten muulien kantama, niin nekään ei pystynyt niin kuin loputtoman nopeasti menemään. Ja etäläisillä kysymyksiä ei ole, niin kiitoksia paljon ja pahoittelut yliajasta jälleen kerran. Kiitoksia.